Kaikki on Saimaan rannalla. Joo. Punainen on jo 50, 100, olikohan vielä 250 ja vaan varovainen 500. Mut mun mielestä jo ensimmäinen punainen on 50 tässä, jos en ihan väärin muista. Ja hei, arvoisa väki, siellä on noin 4-5 minuuttia ja sitten vaihdetaan kasinoa tai vaihdetaan sen jälkeen, kun me ollaan tästä tehty joko helvetisti rahaa tai menty poikki. Ja sitten aletaan paalaamaan, tehdään kimpassa rahaa. Yritetään ainakin. Mites muuten meni Vihiksellä? Mä katsoin, että Vihiksellä oli joku... Hyvä. Melkein ritrikkeri. Vihiksellä oli joku iso kimppa tänään, niin mitäs siinä kävi? Ei pääse vieläkään, herra jumala. Ai niin, sulla on joku YouTube-pläjäys ollut noista reagointi näihin vanhaan diiliin. Joo, me ollaan pojan kanssa tehty, se oli ihan käsittämätöntä, että poika löysi mun vanhan rellun takapenkiltä jumalauta digiboksi. Jaha. Ennen vanha oli semmosiakin digiboksia. Joo, kyllä mä muistan vielä, joo. Joo. Sitä nyt ollaan sitten ihmetelty. Itse asiassa se finaalijaksokin taisi tulla jo pihaan sieltä. Nyt olisi tarkoitus sit fiilistellä seuraavaksi noin mun vanhat Tanssii tähtien kanssa pätket. Se oli muuten kovaa huppaa. Se oli todella kovaa huppaa. Kyllä on ollut. Joo. Kyllä on ollut karmeita. Mä katoin nimittäin yhden jakson, että mun täytyy vettää kyllä aikamoiset päädyt ennen kuin mä puhun siitä saatanan paskasta mitään. Ton mä muistan kyllä. Ui Vihis, kiitos. Just tässä susta puhuttiin. Hieno homma Vihis. Miten sulla meni, kun ei kukaan mulle oikein vastannut? Mitäs siellä on? Tuleeko Jetillä itellä pelattua slotteja? No joo, Tulee. Mä pelaan itse slotteja jo. Puhuttiin tuossa vähän, että on siellä on jonkinnäköisiä näyttöjä esimerkiksi tästä, niin muutama maksimi. Ai ei mennyt, ei, no perkele. Hei, kiitoksia raidista, oikein paljon kiitoksia. Äkkiä Vihis seurantaa, jos ei vielä ole. Siellä oli tänään hurjan kokoinen kimppa kanssa, että yritetään me pärjää sitten vähän paremmin. Niin no toi just tosiaan, en mä muista digiboksia, mä muistan vuokrattava movieboxi. Kyllä. Joo, ja vuokrattava Nintendo. No niitäkin muistaa, Sega. Muistaa Spittinen vai mikä oli, niin sitä vuokrailtiin jo. Mä olin just muuttanut... Miten ollaan näin paskoja tästä? Eikö tää lämmittäjä nyt tulee? Tää nyt lämpö, okei. Se on aika paljon kierroksia jäljellä ja ollaan kuitenkin kerroin jo aikaa. Kyllä joo. Eikö tuo pitäisi periaatteessa saada jotain voittoja? Pitäisi, ja nyt ne tulee. Raakarto, kiitoksia. Janise, kiitoksia. Niin, mun piti kertoa se, että joskus nuorena miehenä, kun mä otin ekan kerran omaan kämppään, niin silloin sai R-kioskin vuokrata Nintendo ja se maksoi 25 markkaa. Se vuokraus niin kuin yli viikonloppuun. Ja peli siihen päällä oli sitten joku 2-3 markkaa päälle. Ja sitten pussi kaljaa ja pelikone ja siis se viikonloppu vieret. Ja joka kerta kun vuokrasit, niin aina oli kaverin kanssa, kun ei itsellä ollut tietenkään varaa ottaa sitä. Ja aina toinen ohjaa hajalla. Aina toinen ohjaa hajalla. Meillä on täsmälleen sama. 4 kilometriä kylille matkaa. Polkupyörällä sitä vaan suhitaan. Hyvä. Nyt voit laittaa. Vihreät palloa vähän. Suhitaan polkupyörällä ympäri kyliä. Ai ja nyt on tää hajalla, ei toiminut takaisin. Ja no nyt on toinen ohjaa hajalla, no ei muuta kuin takaisin. Ja voitto osta. Joo. Herrekuun. Joo, helppo. No sitä saat jatkaa, voit tosta, siihen ei lopeteta. Ai se on niin, että jatketaan. Täytyy sanoa, jos on vuosia aikaa, tosta on vuosia kun tuli toi Blue Peter jakso. Kyllä naurun meni, mä en ole selkeästi nähnyt, mutta mä muistan vaan katsoa, että kyllä on toi kyllä sankari, jumalauta. Niin se Blue Peter. Blue Peter, kyllä, se vähän hymyilytti. Ajattele sen omistaa ne veljekset ja ne veljekset tietysti kattos paskaa jäykkänä, että vittu, että mä haukun heidän ravintoa puppeliksi ja se ei ollut tarkoitus, mutta kun Blue Oyster-leffan mä olin nähnyt, niin jotenkin se niinku, mähän sanoinkin siihen, että jos joku antaa paarin nimeksi Sininen Petteri, niin ei se ihan puhtaimpaan perhereissuun. Mä oon kyllä samaa mieltä. Sitten mä lähdin pyytämään anteeksi sitä porukkaa, niin jumalauta ei puuttunut kyllä kuin helikopteri. Fox Newsin helikopteri taivaalta niin paljon oli. Kaikki Amo-takka-lehtikin kirjoitti puolet sivua siitä jutusta. Ja eikö ne ottanut omistajat oikeasti vähän nokkiinsa? Paljon. Tää nyt ei ollut mikään kauhean hyvä juttu. Nehän oli siellä kyliin uhonnut, että ne vetää käkättimeen mua, mutta sitten kun mä tuin, niin mä olin molempia 3 päätä pidempi, niin ne piti turpasti. Joo. Mä muistan, että se ei mennyt ihan yhdellä varoituksella. Se ei mennyt ihan. Kato, nyt tehdään taas rahaa. 8 pyöräytys jäljellä, nyt tulee. Tää on niinku Paavo Arhomäki, nyt tulee rahaa. Kyllä. No, onpa muuten hyvä ananas. Tää on taas poikkeuksellisesti ihan hyvä. Tää on ihan eri makus, kun tää on kylmä. Kyllä tässä muutama välipäivä teki hyvää, nyt voi taas muutama maistaakin. Remitti, kiitoksia paljon, kiitos. Joo, alkaa kimppa, me yritetään nyt tää tylyttää, eihän voitto-ostoa voi lopettaa, kyllä te tiedätte. Kerroin siihen, niin tämähän on aika hyvä. No niin, nyt kerroin. Joku punainen tulee, joku tulee. Ei saatana, vähän pikkunen.
No mut siellähän on pohjaa hyvä jo. Tää on nyt tässä aika hyvä. Kerro tän, käsi pystyy perkeleen. Ei jää ollut Max Winni. Mutta aika hyvä, aika hyvä. Me joudutaan vielä yksi ottaa. Kyllä. Niin, kun voittaja tulee, niin kyllä me jatketaan. Kyllä. Just näin kauden, joo. Jeti on kondeksi, että Tero näyttää lihavalle. Eikä pelkästään näytä. Eikä pelkästään näytä. Että voin sanoa, että tässä kohtaa niin kamera ei hämää. Päinvastoin mä luulen, että kamera hoikistaa mua. Näkisit saatana livenä. Mä näin Rivo sun, joo, mä tossa koomailin sohvalla sen turnauksen jälkeen, niin näin sen sun 5 vs. Aika tolle lungisti otit sen kyllä, täytyy sanoa. Joo, Pukka, terve, terve. Mikä mielipide Jetillä on Suomen Amazing Raceista? Älä vaan sano, että ne on suomeksi tehnyt se Amazing Aloittaa Race. nyt. Julkaistiin tänään ne kilpailijat. Just joo, ja ne lähtee nyt sitten toivottavasti ulkomaan vai kustannussyistä, niin ne käy Posiolla ja Raumalla. Raumalla. Posio, Rauma, Inari, Utsjoki, Kemi ja sitten Forssaan viimeinen. Mun täytyy sanoa tuo mielipide sen verran, että tehkö mitä lystää tietenkin ja toivotaan, että tulee huippuohjelma, mutta harvoin noi Suomi-versiot on menestynyt. Senkin jälkeen esimerkiksi... Niistä tulee yleensä myötähäpeä. Niin tulee, että hyvin harvoin. Toivottavasti tekevät hienon, mutta kun Suomessa on TV-yhtiöt ja tuotantoyhtiöt niin persaukin, se tehdään niin pienellä budjetin. No, niin nimenomaan. joo, no nyt kisaajat lähtevät Ahvenanmaalle. Niin, juuri näin, kyllä. Seuraavaksi Tallinnaan. Ja siitä sitten polkupyörällä vedetään Ahvenanmaata ympäri ja sitten tulla soutamalla Tallinnaan omakustainen hintaan. Ja sitä se on, joo. Se on valitettavasti. Mutta täytyy kyllä sanoa, että kyllä mä meinaan silti sen katsoa. Kyllä mä odotan. Se on mun mielestä hyvä katsoa kilpailijaa. Juu, kyllä mäkin sen katsoin. Totta kai Tietysti ainakin katsoa. ensimmäiset pari jaksoa. Joo. Ilman muuta. Joo, no pitäähän meidän kyllä Jetin lempipeliä vetää, joo, Pink Elephants 2. No ne, missä sä viimeksi sanoit, että Scatterit näyttää terveyssiteitä. Ai niin, se on. Mikä sulla on se ananaspeli? Joo. Semmoinen, missä se syö... King Carrot. Joo, King Carrot, Periaatteessa niin kuin nimi kertoo, että Joo. se carrot on vähän niin kuin porkkana, mutta sulle se on ananas. Joo, mulla se on Ja nythän meillä on vielä ananasta tässäkin, niin pitää meidän sekin kopastaa. Tää ananaslonkkuhan on ainut syy, minkä takia me sitä peliä pelaa. Mietit toivomaan vielä, että tuo diilikin Suomen versio on aivan paska. Se valitettavasti. Kuka siihen menee? Joo. Ei ole. Kyllä se on viihdyttävä sekin. Se on viihdyttävää, joo, ja Jaajo tekee sit viihdyttävää, mutta pienellä budjetilla mennään, niin silloin se jälki on mitä se on. Ajattelin meilläkin, kun mä tein ensimmäistä jaksoa, maailma on muuttunut niin, ensimmäistä jaksoa omaa ohjelmaa tehtiin sitten kauppaneuvos Jetron mainos, eli tunnari. Niin se maksoi 200 000 euroa. Ja mä kävelin jumalauta siihen ja nakkikioskin ostamassa hodaria ja käännyin näin. Muista katsoa TV4 kello 20 maanantaisin. Mä olisin tehnyt ton 300. No mä olisin tehnyt 5 euroa. Niin, tai oikeastaan antakaa se vittu hodarin mulle, niin mä teen Näin ne vaan menee. Anna nyt kättä, sieltä tulee, kiitos. Tässä on Jopukka nyt semmonen ikävä tilanne ollut, että kun Jetilläkin ehkä toi pääsy asuinpaikka ulkomailla, niin vaikea tuupata tähän. Ja mä olin kerinyt avaa tän kimpaan, että mulla on oma osuus vaan 400, mutta Jetihän voi siitä ottaa vaikka 200. Mielellään. Ne on joku panos, ottaa Joo. puolet siitä, niin joo. Otetaan mielellään. Kato, me ollaan taas voitollinen kierros. Meidän on pakko, ei tässä niin jäniksellä sanoa, me ostaa niin kauan kuin voittoon tulee. Huomasitko sä muuten heti kun sä lopetit painamisen, alkoi tulee Huomasin. pörkka? Tuo tulee salettikäsi. Huomasin, että kun sä joit ja olit hiljaa, niin täällä oli mukavaa. Joo, huomasit sä, ettei tullut voittaa. Joo, huomasin. Joo. Mitä tässä nyt on? Ollaan me vähän pidemmän ajan takaa. En mä muista, siis 10-15 vuotta varmaan lähelle, kun ekoja kertoo jossain stadin yössä törmääntiin. Juu, ja kato, On silloin siitä. kun mä tein diiliä, mä olin diiliohjelmassa mukana, niin Terohan oli silloin kasinolla hommissa ja mähän silloin se karkasin muuten kävi, sieltä joo. ihan helvetisti. Silloin toi Antti Seppinen oli Antti silloin mukana. Seppinen, joo. kyllä. Ja mä aina kuikuilin sun läheisin piiriin, koska sun sattuisi olemaan noi poletit, noi kaljapoletit. Kyllä, tämmösiä. Se juuri noin. Tämmösiä. Näillä saa ilmasta alkoholia tuolta. Joo. Mä sain sit loppujen lopuksi 2 rekka-autollista sun niitä. Ja Sä sait tuli- noin 2 rekka-autollista kyllä poletteja. kaikki joo. tuli juotu. Kyllä, ei niitä hukkaan jäänyt kyllä joo, se on ihan totta. Mehän ollaan... En mä sen koskaan moit sen en. Niin kauan Jetro tässä nyt tajelee menemään, kun rupee voittoja tulemaan. Joo. Pitäis varmaan Rauno, kyllä se on varmaan parempi, että Jetro paidasta onkin. Joo. Kyllä Jaffa on poikaa, joo. Oho. No Odehoks ainakin mä voin vastaan Jetin puolesta, mitä mä oon nähnyt, niin on aika kova kasinomies. Että kyllä täytyy sanoa, että täällä Virossakin kun tulee käymään, niin jos mä sanon, että 75% hereilläoloajasta on niin kuin kasinolla, niin ei se nyt kaukaa liittyä. Jeti Varkka lähettää terveisiä Varkalle takas vaan. Otappa kontaktiin, kun olet Espanjassa. Slotbändi, siinä on nimenomaan Eki. Joo.
Joo, täällä ollaan tämmöisellä jaffalinjalla. Joo, tällä mennään. Aivan, meillä on pesäkin vielä. Kyllä voitaisiin jo Jetren kanssa vähän pesääkin kutkutella. Nyt puhutaan siitä automaattipelistä. Niin mä en oo pelästynyt. Joo, nyt puhutaan vielä automaattipelistä. On parempi sanoa tässä nyt ihan heti ennen kuin innostutaan. Nää on tosi nopeat jaffat kyllä joo. No niin, nyt tuli ensimmäinen. Joo. Meillä ei muuten käynyt yhtään mitään. Ei käynyt. Se on muuten tasaraha. Se on tasaraha, joo. No siinä ei käynyt mitään. No niin. Sitten illan main event. Mitäs meillä täällä on tapahtunut? Herrekuun, 9. Oho. No niin. 9000 olisi nyt sitten rollia. Siihen tulee tuo 500 addoni ehkä. En tiedä, onko se joku lisä. Jos ei tule addonia, niin tehdään sitä rafle. Mut katsotaan. Joo, kiinnostunut tuotteesta, niin minäkin. Pesähiplailu, kyllä. 261 pelaaja, huima määrä, todella huima määrä. Joko Tero näytti munaa heti. Näytti! Se puoli on nyt kondiksessa. On, se pitää ottaa heti alta vekeen, ei sitten tule mitään kysymyksiä siitä enempää. Tero näyttää munaa 10/10. Mites me tää nyt oikein pelataan? 2 ruutua teossa. Me vedetään tänään muuten vähän isommalla panoksella. Jollain 3-4-5 euroa vedolla. Selvä. Jotain semmosia. Totta. Mä en oikein tiedä, että... Niin. Pitäisikö me pelaa niinku toinen ruutu mulle, toinen ruutu sulle vai katsojien pelejä? Mitä te haluatte? Mitä me tää veivataan? Se voi mennä vähän huutoäänestyksellä. Me ruvetaan tässä nyt niinku rämpyttämään sitten jotain teidän toivomia pelejä. Niin, mä oon sama. Jettille 1 ruutu, mulle 1 ruutu. Selvä, sit se tehdään niin. Mulla on tuossa semmonen trackeri, mihin voidaan merkitä, kenen vapari on. Että jos sä saat vapari, se on sun peli, sinä availet sen. Selvä. Ja sanot minkä tahansa pelin tuolta toiseen ruutuun, se pyörii siinä 100 rundiana per peli. Joo. Ja mulla pyörii toinen. Joo, selvä. Lopuksi katsotaan, kumman pelistä on tullut isompi voitto ja vedetään tähän 100 sivari. Joo, selvä. Hyvä. Se on siinä. Joo. Joo, ainut vaan, että jos vielä suomen, mitä se sivari tarkoittaa. Sivuveto. Joo, mä ajattelin, että kyllä mä oon intin käymään. Joo, ei sivari, ei sillä tavalla sivari, joo. Niin, ei ketään sivaria tässä ruveta vetelemään nyt mihinkään eikä millään tavalla. Vedetään sua vastaan tämmönen pikku leikki. Ja mitä saa voittaa? Kyllä meidän täytyy joku petsi tähän niin keskenään. No 100, just me vähän niin kuin käteltiin 100. Selvä, vittu kun alkaa ananaslokku. Alkaa ananaslokku ja tuo aurinko toisi. Vedetään tähän 100 hyvä. Joo, selvä. Ja mitäs tästä saa voittaja? No edelleen se 100 se, joo. Älä juota mun ananasta, vaan tätä laittii-versiota. No nimenomaan. Kato, se nousee muuten toi vaan koko ajan toi sun. Se kato, nousee tossa kun siellä ihmisiä haluaa tulla mukaan vielä, ne vedetään tohon. Se on vaikka mun ruutu ja... Joo. Ai että sulla on hienot vehkeet. Niin, hienot on vehkeet, että tää systeemikin on hyvä. Ai en mä tästä systeemistä. Niin, ei tästä ole kukaan mitään. Tää on ihan sama ja toissijainen juttu. Nyt kato, mulla on tämmöinen, mistä saadaan oikein pari ruutua näkyviä. Joo. No niin, aivan se on melkein toinen satainen, se on pari kertaa käytetty. Periaatteessa betsi on jo 200, että joo, montako näitä huntteja tähän lyödään. Häviäjän nimi perseeseen tatu. Mulla loppuu kohta 100 nahka tuolta takalistosta ja se enemmän näitä tatuointoja otetaan. Vanhaakin vielä tässä rasvaillaan. Ei meillä kummallakaan muisti oikein toimi, se on ihan totta. Kato, kerran oli menossa hotellihuonetta tilaamaan Helsingin Hilton, niin heti tuli tiski ja totesi tiskini, että tunnettehan minut, että missä se pari kerrotaan. Ja varmasti ja toi muuten varmaankin totta. Joo. Jos se olisi kysynyt, että mistä löytyy kuntosali, en olisi uskonut hetkeäkään. Mulla on pari juttua, voisi joskus kertoa siitä Hiltonista. Sehän on siinä juna-aseman vieressä. Mä olin aina siellä. En mä tiedä miksi mä olin. Ehkä siihen oli vaan hyvä tulla niin kuin autoon pääsi ja niin kuin Turusta kun tulee, niin mulla on semmonen reissu, että mä kerron joskus. Jumalaa. Reippaampi. Hei, ollaanko me valmiita? Toi on hyvä. Häviäjä kävelee himaan. Mulla on lyhempi matka, kun mä oon kotona. Niin, sun ei tarvitse kävellä mihinkään. Mä en sit taas muista, mihin mä kävelen. Mihin kävelee? Mihin sulta satanas lähtee? Lähden Narvasta huomenna. No, me ollaan vähän myöhässä nyt sitten. No ootatko? Ihan sekunti. Nyt sitten ihan 2 minuuttia. Ai niin, se joku pyytää vielä, että pääsee mukaan. Niin, no se on aina, että sitten jos laittaa 19.30 ajaksi, niin 19.35 porukka rupeaa, että no mitäs messi, oota. Joo. Ja tohon mun on pakko vastata tuon Dingo PK, että jätti kuinka paljon kukkoja pitää juoda, että niitä ei saa enää
tanssiohjelmassa, niin mun täytyy sanoa, että silloin 2010, kun mä olin Tanssitähtien kanssa ohjelmassa, mua jännitti niin helvetisti, ja sittenhän media oli luonut ihan järkyttävän paineen. Kun mä en osannut tanssia, niin mä en osannut, niin mä vedin aina kukkoa. Se on Laitelan kukko, oli se sponssi. Mä vedin 10-15 pitkään, niin mä uskasin tanssia. Mutta sen puolesvälis kisaan niin tuli tuotantoyhtiö sanoa, että nyt täytyy lopettaa tämä alkoholijuomien tarjoaminen koko ajan, että Jetro alkaa olla turvallisuusriski. Sen jälkeen ei ole kukaan juonut kaljaa Tanssitähtien kanssa ohjelmassa. Sun takia lopetettiin tääkin niin oikeasti hyvä juttu. Joo. Mä muistan, mä olin sen saatana. Jos mä pari kaljaa otan, niin uskaltaa tanssia. No 15 myöhemmin. Jaha, missä se lava on? Nyt mennään. Kato se Ritari S, niin he kun saadaan Jetron lavaan, niin mä kävelin paskaa uusiin. Tää on väärä suunta, älä sinne mene. Se oli hurja, mä näin sen Ritari S homma. No niin, ollaanko me ready? Joo, tyhjenen vanhat, joo, älkää huutako nyt heti aamusta. No niin, sitten. Miksi te muuten huudatte? 9,5 kiloa jo. Ja siihen tulee 500 addoni. Toi on niinku talon osuus. Joo. 10 tonnilla me lähdetään nyt sitten tätä niinku ajelemaan. Joo. Sieltä viimeiset tuli näköjään ihan muutama sekunti sitten. Onko kaikki nyt mukana? Miten Jeti-pelit meni eilen? Sä tulit näköjään Panderi vai mikä X-Panderi? X-Panderu Sami. Niin, okei, Sami meni hyvin. Mä tulin 5. huomattavasti parempi sijoitus kuin Terolla. Joo, eli kerrotaan ihan suoraan näin. Me lähtötilanne viimeiseen käteen. Mulla on joku 4000 chippiä, Jetrolla 2500. Hävitään tälle samalle Veijalle, mikä on 3. Ja maksujärjestys meni niin, että minä jouduin maksamaan ekana ne viimeiset chippini veke, joten jäi 6. ja Jetro hävisi totta kai myös omat merkkejä samaan jakoon. Maksujärjestyksen takia tuli 5. Joo. Eli näin se meni. On se Femman vedolla tänään. Tulos tai ulos ja katsotaan miten menee. Joo. No niin, sit lähdetään. Nyt on tarpeeksi ähistyä ja kähistyneet. Sori, jos joku kerkee, niin ei voi minkään. Nyt on ollut aikaa. Niin. Good luck! Katsotaan, se ainakin lähti käyntiin. Meidän startti balas. Kyllä se tuli 9973. Selvä. Eli 9974 kun oikein pyöristellään. Niin. Sitten start hunting. Nyt on lista tyhjä. Tänne me tarvitaan nyt sitten, siellä on vielä toi feature spinner. Tommonen vielä. Tänne me tarvitaan täydettä. Eli nyt kun saadaan vapareita, tuolta lisää bonuksia ja se on sitten GG. Mä aloitan tänään semmosella pelillä, kun mä otan vähän niinku out of the box. Tämmönen. Mikäs sun peli on? Niin minkä sä otit? Itero. Ei, se on karmeeta paska. Mutta nyt ei tietenkään voi ostaa noita bonuksia. Ei, nyt ne pitää ihan saada pelaamalla. No sit mä otan sen, mikä se on se Kika-juttu, kun tuo semmonen, kun se jäätyy se tyyppi. Gigantuus vai? Niin. Ootko oikeesti sitä mieltä? Olen, koska mä en koskaan siinä hävinnyt. Se voi tietysti johtua siitäkin, että en koskaan sitä pelannut, mutta se näytti kivalta. Niin, eli ottakaa vähän vaihtelemaan näitä ruutuja kohta. Saat nyt ihan niinku, saat vielä vaihtaa kyllä ton peli, jos haluat. Mikäs mulla on? Mulla oli itse. En mä vaihda peli missään nimessä. On se parempi kuin tää sun Aitero, mutta sähän käytät sitä tietysti. Eli onko tää oikein? Sä tarkoitit niinku oikeesti tätä vai? Joo, jos siitä tuo semmoinen. No ei tätä kuin semmonen, mikä jäätyy. Mikäs se nimi on? Gigajar. Sitä. Joo, ei tää on aivan suolesta. No se vasta paska onkin. Niin, mutta verrattuna tähän, niin se on hyvä. Molemmat ihan hirveitä kuraa, mutta joo. Tämä, joo. Gigajari, joo. Joo. Tää on ihanaa. Mä en muista koskaan hävinnyt. Tää Hacksaw, me vedetään muuten sitten se voitto, ei ole panoksesta kiinni, vaan isoin X-määräinen voitto. Niin. Kertaa panos. Selvä. Se on se, mikä ratkaisee meidän sivupeli. Että joo. Selvä. No niin, hyvä tietää sekin. Vedetään tähän vedetään 3. Tää on niin nopeeta rallia tää. Ehkä 4. Meillä on niin saatanasti 4. Onko Jeti tavannut Hukka-venimistä striimaa ja ei ole ainakaan kukaan esittäytynyt semmoiseksi? Ei varmaan ole kyllä, mä oon aika varma. Haluatko sä, haluat tähän turbopetsiin, superpetsiin? Totta kai. Saanko mä päärätä nyt panoksen vai? No periaatteessa on, et sä ihan noin paljon. Sä saat 3, se on 540. Niin. Muu piti sanoa, että 3 on hyvä. Tuon mä yleensä pelankin jo. Ja 100 rundia siihen ja sinä pyörittelet ruutua, minä pyörittelen ruutua ja sitten katsellaan miten matsista käy. Selvä. Ai että. Jommasta kummasta äänet pois. Pistää Kikajari. Sun ruutu on äänet. Mä vedän
Ilma. Mykkänen. Onko se nyt vaimennettu? Ei. No nyt on. Joo. Mykkäskimpaaja. No niin, sit lähdetään. Joo, Dingo, ei kerrota enää hamsterijuttuja. Ne oli tylyjä, joo, ei niitä, ei, joo. No voi olla, joo, en mä tiedä, voi olla, että Jetro ei ehkä hukkaa tiedä niin oikealta nimeltä tai minkä tyylinen. En osaa sanoa, en tiedä. Joo. Mutta ainakaan äkkiseltä, niin ei. Enkä mä ainakaan, en ole ikinä ollut itse samassa tilanteessa. Nyt otetaan vähän papoista mittaa, katsotaan. Joo, No mikäs se on nyt niin? Mikäs nyt oli niin vittu? Mikäs sulla muuten on tällä hetkellä? Mikä auto on päivittäin? Bentley, joo. Aha, Ja sit mulla on tuo Espanjassa, mulla on pari Volkkaria. Siellä autot hakataan paskaksi ja ne kolhiutuu, niin ei siellä No se on kyllä totta. Siellä ei kyllä kannata mitään ihan hirveitä pyssyä pitää. Ei kannata, ei. Se on niin hankalaa Joo. sitten. Mulla ei ole kertaakaan tullut edes se saatanan toinen tötterö. Onko näin vai? Ei ole tullut kertaa. Niin, no ei, mutta mä ajattelin, että noin kun itse oot pelannut ne. On, Joo, siellä mä juu. on. Mä en oo tossa voittanut ikinä mitään kunnon. Mulla on iso joku 300 tai joku semmonen vähän kuranen. Joo. Hyväs Reudi. Onko molemmat nähnyt alkuräjähdyksen livenä? Joo, kyllä olihan se aika monen posas. Kyllä me se nähtiin. Ootko muuten kerännyt veneilemään paljon? Onko monta venettä uponnut läpi? No ei oo itse asiassa, mulla ei ole veneet nyt ollenkaan. Tuo Se on ehkä parempi niin. Joo, ja Espanjassa et sä tee siinä veneen mitään, kun ei sulla mitään paikkaa, mihin se oikeastaan menisi. Nyt tuli eka kerran muuten toi toinen fakka. Toinen tötterö. Nyt me otetaan se nyt me otetaan se tosta. Ei me otettu, se olisi tarvinnut random featuren vielä. Niin. Tomsku, kiitos followista, kiitos. Vietti iso kasana, mutta niistä aika monen kertaa tänäänkin on puhuttu, mutta niin, netissä sulla on isoja ainakin. Netissä on iso, joo. Ja on sulla kyllä tuolta live-kasanetta, on sulla jotain kymppejä. On jotain kymppi tonne, joo. Niin, no aivan. Sähän pyysit peliä, missä joku jäätyy. No se on ihan vitun jäässä koko peli. Että joo, semmonen tuli nyt sitten. Joo. On se todella jäässä. On sitten. Kyllä. Hieno nähdä Twitchissä 2 herrasmettiä, jotka omistaa Raamattu Jesse Nimmarilla. Kyllä, alkuperäinen, joo. Alkuperäiset painos vielä. Joo. Ei ollut title, ei ollut saipaa. Kyllä, se niitten maestro täällä istuu. Joo. Eilen tuossa sovittiin jo pokeripöydässä. Vedetään nyt tänään vähän näitä taitopelejäkin, että kun ei noin tuuripelit ei nyt ihan maaliin mennyt tuo pokeri. Katos, mä oon nyt todella lähellä. Et sä kyllä ole silloin, kun ne on noin lähekkäin, niin se ei mene maaliin koskaan. Aha, Ei eli sä pilasit Se tämän. oli vähän niin kuin, kato, nyt sulla on kyllä pieni sauma. Icebreaker. Ei kyllä tää on liian hyvä lähtö, ei kyllä tää vihkoon menee. Ai. Valitettavasti kyllä. Perkele. Vihkoon meni jo liian kova lähtö, 8 kerroin vielä, ei. Joo. No, Twisu, terve. Jaha, mun peli meni ainakin reisillä. Ai se on loppu jo. Se oli loppu se. Sulla on kato aika paljon hitaampi tää sun mylly. Joo, selvä. Eli jos mä nyt lopetan, niin mä voitin meidän kisan. No periaatteessa näin, joo. Minkäs mä otan? Mä otan jostain Tiesikö mun kokemusta? Ei. No on se aika rohkeeta. Mä vedän aika vastaavan vanhempi hitti. Pistää 2 samaa pyörimään. Reactoons. En mä mitään just on jinksannut, kun se nyt näki valovuoden. Hyi saatana, 100 x. Kyllä sä muuten jinksasit. En mä jinksannut. Valovuoden päähän näki, että eihän toi nyt saatana voi osua ikinä. Joo, toi on jännä juttu, kun mä olen menossa kohti voittoa, niin sä jinksvit. En minä mitään, sen näki vaan. Alan jätkä. Iltaa tuppikullit, iltaa Mimmo me. Jeti nuolla, no se on totta, mä kävin nuolla. Totta. No Happosimassa ei, nyt mä vähän kävin sille erikosta, ja tuli vähän äkkiseltä tätä hommaa, että Jettillä on vaan puolet tosta mun osuudesta, mikä oli vaan 400 nyt. Mutta parempi kuin ei mitäkin, että mennään tällä. Joo. Olisiko nyt aika ruveta kohta lippamaan jotain? Ei lähelläkään. No mulla ainakin toi on karka. Ei se kyllä ole. Joo, Tero Kuset hahalle heti peli. Tämmönen fiilis mullakin. Kyllä, joo. Mikä toi on? Meillä loppuu jaffat kohta. Onneksi käytiin hakea silleen lisää, että ei ne nyt ainakaan kokonaan loppu. Joo, sitä pelkoa, että kokonaan loppuu. Ei ole sitä pelkoa, ei ole kyllä. Joo. Mä olin muuten tänään tuossa hotelli aamupalalla ja kuikullisia sitten lämpimiosasto. Siellä on kiva, että saa pyytää itse ton
Munakka. Niinku munakka. Kyllä, Et se just, tekee just semmonen kuin haluat. Joo. Joo, ja mä lähdin pyytämään. Mä sanoin, että laita siihen Ossua. ei vaan juustoa ja sit salamia. Joo, No, on hyvä. joo, sit se toisen, tai se kokki huusi, että nyt se on niinku valmis, saa tulla hakemaan. Mä menin katsoa ja siinä ei ollut kumpaakaan, ei juustoa eikä salamia. Muuten meni hyvin. Joo, ja mä sanoin, että nyt tästä puuttuu nämä molemmat. Se sanoi, you're veggie, right? Niin, katsomaan ulkomuotoa, täytyy Joo, olla. mä kävin syömässä täytyy tavallisen olla. päästä, ollaan. Joo. Joo, ei sulle sitten maistunut. Joo. Antaapa huonosti molemmille. No niin, vielä vähän. Vähän on tällaista alkukanketta. Niin se on vanha kiinalainen sanalasku, että eka tonni on aina vaikea. Hei, sanoppa sä nyt, sanoppa sä nyt, kun sä olet mustavyön pelimies näissä kasinoilla, niin pitääkö tämmönen paikkaus, minkä mä oon kuullut? No itse asiassa eikä se nyt ole Luultavasti ei. Niin, eikä se nyt ole mikään salaisuus, ketä kertoisi, niin Amanda Harkimo, hänhän on kovin pelimimmei kanssa, niin kertoi, että torstaisin ei saa koskaan pelata kasinoilla, että silloin ne vie varmuudella. Tosta voi tietää, että Amanda Harkimo ei ole kovin kova pelimies, jos tämmöisen heittää. Sitten on halunnut kyllä jo katsoa, että kuinka idiootteja ihmiset on ja uskoo. Joo, mutta se on vähän sama kuin sä jinksasit äsken Multsen Bonariin. Ja kyllä toi vielä vähän rajumpi, että torstai nimenomaan se päivä. Ei oo, kato, kun se jää mieliin. Silloin ei onko torstai semmoinen, niin kuin kasinot rahastaa, että se on semmoinen rahastuspäivä? No he ottaa omansa pois. Mikäs tässä niin on tää peruste? Että, he ottaa omansa pois. Joo, on ihan yhtä hyvä, kun näitä ikinä saa pelaa esimerkiksi niin Naikin verkkarit jalassa, että niille ei ole koskaan. Että Addulla menee paljon paremmin. No tuolla puhutaan joku testi torstai, niin No se on se mun testi torstai on mun tämmönen. Miksei se ole hommeli. testosteroni? No se on, sitäkin on kyllä, moneen on nimeä muutettu kyllä, ja esimerkiksi tohon moneen kertaan. Ei kyllä toi on sitten niin umpipaskaa kuin vaan ikinä voi olla. Ei vittu, loppusko Sun mun rahat? meni muuten vihkoon. Ei helvetti. Haluatko seuraava vastaava Raisa Folumpa, sama mitä vedettiin äsken? Niin meinaa, paskaa mä en pelaa enää koskaan, se on ihan päiväselvä asia. Otat sen vai jonkun muu? Joo, mä otan sen. Sitten voidaan katsoa listaa, ja sun tarvitse pelejä muistaa ulkoa. En mä muistakaan enää. Gates of Olympus edelleen. Niin sä oot Gates of Olympus. Joo, se oli vähän eri saitti. Joo. Niin, ja nimenomaan Laippi. Se testitorstai voi olla myös vähän lauantai. Ja mä olin vähän tuolla Amsterdamissa ja musta ei ehkä ollut sitten ihan veturiksi torstaina. Mä en halua kuulla niin lisää. se saattoi venähtää sitten vaikka no tässä on ollut tämän päälle. Saattoi venähtää seuraavana lauantaina. Se on yleensä aina se torstai ja tiistai välinen No yö. se oli just se. Ja tarpeeksi lähellä mun mielestä oli. Joo. Vedetään tohon, mutta oikein. Niin. Tässä on tietenkin nyt se ongelma, että tähän ei aina koskaan vaan paperi. Kyllä tää itse asiassa aika helppo. On vai? On. Tuolla extra betillä. No toi on maalissa, ton voi sulkea. Joo. Ei se nyt tainnut olla. Niin. Blood Irving, joo, periaatteessa bonusantin idea on ottaa niitä bonuksia, kyllä, oot ymmärtänyt ihan oikein. Niitä on kohta tuloilla, tää alku vähän tämmöstä, että tunnustellaan, ei mitään hätää. Niin, ekaksi tästä tunnustaa toisiamme ja sitten let's go. Aha, Expanderi on Suomeen menossa ja siellä on tänään näköjään samassa business loungeissa. Joo. Se on Blood Irving. Kyllä mä katson noin nimet osaan lukea, ei tossa mitään epäselvää. No, tää on just Lex King, no ekat 9 tonnia on aina vaikeammat. Vikalla tonne ruvetaan tekemään. Ei kyllä meidän pitää ruveta nyt pelaamaan kohta. Joo. Tää on aina sama. Eikä haittaa, jos mä käy tässä kohtaa, että kepillisen sun kukkaru. Ei haittaa ollenkaan. Terassilta alas vaan, niin sinnehän sitä mahtuu. Mä otan täällä pari bonusta sillä välin. Joo, ota. No Seikkonen, kyllä mä häviän tää 10-0. Jeti, sä otit bonuksen. Kyllä otit. Sinä otit. Ai, no niin. Hyvä Jetro. Mikä sun seuraava peli? No sanokaa Jetrolle seuraava peli. Jetro laittoi jonnekin, niin pistäkää sieltä tulle. Ananas, mikä saatana? King Carrot. No sehän on, tää on Jetron peli, joo. Kyllä. Vähän boksi ulkopuolelta, joo. Ja sit toi, ilman muuta, mä säästän kyllä ton retrotapsin Jetrolle. Se nyt on itse oikeutetusti toi valtias tossa pelissä, niin ilman muuta näin. Häksä on sen verran raju, että se vedetään 4.
Kyllä me näköjään päästään rahoista eroon tälläkin petsillä ihan tyylikkäästi. Mutta hyvä, nyt on kuitenkin listalla jo täytettä. Korppi nyt meni äsken, nyt ei kerkeä, meni Jetrolle pistin puolet menemään. Katsotaan tänään, pelaillaan vähän erityylisiä pelejä. Ei se ainakaan kovin paljon huonommin mennä kuin mun viimeinen sähellys tuon perkele kusirullankaan. Se oli karmeita. Se oli aivan karmea huntti. 5 tuntia huntataan pelejä, jäädään silti perään aivan törkeänä, vaikka saadaan 3 tonnin base game. True Grit Redemption. Se voisi olla kyllä mun valinta. Siellä oli vetänyt kasinolla, oli painanut aika puolmiehekkään voitoa, oli tuonne Discordiin tullut kuva. Oli painanut maksit sitten siitä, se joku no limit. Juman kautta mikä hitti. Se oli kimpan aikana. Siitä vielä kasinolla isot onnittelut. Suosittelen. Miksi 2 muutosta? Tää ei mene ikinä maaliin. Niin, no ehkä se olisi parempi, että mä lähden tuohon oven taakse. Ei siinä montaa sekuntia tarvinnut veke olla, niin kyllä siellä on bonus ruudussa ja ne on jo puolittain pelattukin siinä kohtaa. Joo, mä tosiaan ihmettelin, että toi ihan sekostoi. Mä vaan ihmettelin, että sä et tosiaan siinä kohtaa ihmetellyt, kun saatiin niitä bonuksia, että miksei me avattu niitä. No joo, mutta mä taisin olla silloin kepillisen. Ole nähnyt edes. No, sulla on pitkä keppi, kun noin kauan meni. No, sanotaan näin, että se on riittävän. Niin, sanotaan näin, että ei sanota enempää. Niin. Onko Jetillä venettä vielä? Enää ei ole. Mulla ei ole tällä hetkellä omaa venettä. Ja sanotaan, että veneen omistamisessa on 2 highlightia. Sen kun sä ostat sen ja sit kun sä pääset siitä eroon. Siinä on veneen omistajan 2. Sä pääsit eroon kyllä tyylikkäästi. Mä pääsin, se oli kyllä järjetöntä. Siis mullehan sehän homma meni niin, että mulla alkoi tää satamamestari, tai tää missä oli siis parkissa, niin alkoi soittaa, että sulla on saatana purkki pohjassa. Ja se on kova äijä heittää källiin, no muahan nauratti, että ei ole. Olipa hauska läppä hetki. Joo, se sanoi, että ei hän tämmöisiä vitsaisi kokonaan. Ja mä tulin paikan päin, niin on se surullinen näky siis, kun sä tuut siihen saatana laituriin ja sun koko kesän lonkerot on siis satama-altaas. Täp vieressä. Tiesitkö muuten, että lonkeropurkki ei mene pohjaan, se kelluu. Se kelluu, joo. Joo. Ja mähän sain vakuutuksesta sitten suostus korvaamaan 220 lonkeroa, mutta mä tiedän, että yli 400 oli, koska me oltiin lähdössä Jalliksen kanssa talliin. Toi on törkeetä. No. Pölliä 200 lonkeroa, mutta sillä venäläinen ei ole hevopitun päällä. Se on ihan sama. Niitä saa kaupasta, no lonkeroita periaatteessa, mutta sitten kun niitä tarvii, niitä ei ole. Jep, ja pelaamattomat padelmailat. Pelaamattomat padelmailat. Meillä oli tarkoitus viettää Jalliksen kanssa ihan oikeasti niin kuin rauhainen viikonloppu lonkeron. Juoda 400 lonkeroa pelaa padelia. Jep. Mutta se oli 4 päivän reissu, eli kyllä se on ihan niin kuin... Ihan doable, 100 lonkeroa per päivä ja vähän padeliä. Joo, vakuutusyhtiö ei usko. Se sanoi, että ei toi kansanedustaja pysty ainakaan 20... Kato! Hirveä pyssy. Toi on oikeesti ihan hirveä pyssy. No 640. Hyvä. Hyvä retro tapes, Pietro tapes. Se oli aika hyvä setti. Niin, ei mennä uskoa, mutta kyllä se sitten niin, eli padelmailoja nyt, niitä se ei usko ikinä. Mikä vakuutus ei ole niin tyhmä, että usko sitten mette pelaa padeliä. Mä ymmärrän vielä se 400 lonkeroa, ne voidaan korvata, no 200 pitää korvata, se on aina. Se on aina, se on jopa polkupyöräkyydissä. Kuka hullu vie Suomesta lonkerot Tallinna? Ei kun kysymys oli, ne oli meidän matkalonkerot. Siis meillä oli tarkoitus ajaa siinä veneellä. Ja kestäähän se, niin kyllä se pitää tietysti pari matkajuomaa olla. Joo, pädelmailla ja 400 lonkeroa. Joo, ja sitten mä saan paukkuliivit. Paukkuliivit. Saatana. Mä tuli kyllä ottaa paukkuun jonkun verran. Jonkun näistä paukkuliivit, joo. Nehän on normaalit rintaliivit ja kaatovan paukkuja niin paljon, että ne oli paukkuliivit. Tuo kysytään, että mikä on meitsin lempipeli. Mä sanon siihen niinkin vahvasti, että Tsakki. Sen jälkeen tulee monen muu, Tsakki on mun lempipeli. Mutta puhutaan slotteista. No mä tykkään näistä kauheasti kaikista. En mä tiedä oikein mikä mun lempipeli. Tää on yksi esimerkiksi tää retro. Täytyy sanoa, että sä et kyllä muista yhdenkään pelin nimeä. Se on Ei. aina kun sä kerrot mullekin, että no tuli aika hyvä osuma siitä, kato mä sain 5 niitä, tuli niitä pampuja, tuli semmonen tällainen. No se missä on niitä ananaksia. Ja se ananaskin se voi hyvin olla esimerkiksi porkkana. Kyllä. Niin siinä saa aina vähän käyttää mielikuvitusta, että mitäköhän se herra tällä kertaa tarkoittaa. Mut muista, että vanhus ei tule yksin, se tulee löysän kullin se kanssa. tulee löysän mailan kanssa, nimimerkillä kokemusta on. Joo. Mun loppus kierrokset. Mutta tää oli hyvä. Nosti balanssia. Juu, tää oli hyvä. Tai ei ainakaan laskenut. Joo, tää oli hyvä. Toisin kuin se, mistä äsken puhuttiin. Niin. Mikä pelin valmistaja? Näistä kyllä tiedä niitäkään. Mutta mä voisin ottaa toi Money Train 3. Money Train, Se on okei. kiva peli. 3, ihan niinku... Juu, tämä uusin. Joo. Selvä. Onko Jetron nuorempi lapsi jo täysikäinen ja asuuko jo omillaan? Joo, se kyllä molempia, eli on. Se täyttää jo itse asiassa 19 syyskuussa ja asuu omillaan.
Ja 2 poikaa tietysti on lähtenyt jo ajat sitten. Ne elää omaa maailmassa. Tässä on 2,5 maksimut, mennään sillä. No mennään. Ai, tässä on niin pieni petsi. No vedetään 50 rundia siihen. Vedä 50 rundia. No, kun tässä on tuo maksimivoittakin on vaan tuo 100 000 X, niin ne ei uskalla kauhean isoa tähän No se onkin totta, joo. 250 000 euroa. Ne, ja... Tästä mä voitiin tosiaan tästä niin kuin kakkosversiosta. Niin sä vedit silloin se osto, se oli muuten ihan karva. Mitä jumalauta, 70 000? Sä voitit ihan törkeä. Ei, kun se oli 84 000 ja 3 euron panoksen. Niin, 84 000, mä muistin 70 000, mutta joo, siitä löytyy myös kuva kyllä saitilta, käykäähän katselemassa. Joo. Siellä on jollain tyylillä Jetro kirjoitettu. Mä en ikinä muista millä mä oon sen kirjoittanut, voi olla jollain tavalla ihan vihkoa, mutta sieltä löytyy kyllä näitä suorituksia. Jännittikö ikinä, että lähteekö muija ennen kuin lapset? No ei, sehän konkretisoitu. niin, eikä ne aika samaan aikaan. Ei mua ei ole enää tää 2010 Tanssin tähtien kanssa ohjelmajakin jännittänyt mikään. Mutta on niin nöyretty, saatana nolattu se. Tai mä tein sen ihan itseisi. Turha siinä enää sen jälkeen miettiä mitään. Joo. Otas possupa. Mä otan nää häksot haltuun. Otas sä näitä kaikkia muita herkkuja. Hukka veivaa antaa Jetille vinkit löytyy apteekin omasta takaa. Joo, mä suunnilleen tiedän mistä puhutaan. Joo. Niin mä oon käsittänyt, että ei hukkaveo, ei se kuuluisa kovasta kuulosta. Ei se ainakaan siitä on kuuluisa, kyllä joo. Kyllä se on jostain ihan muusta sitten kuuluisa. Sikedi, no miksei? Eilen pelattiin tuossa vähän pokeria ja päätettiin, että tänään pelataan vähän näitä oikeita taitopelejäkin tähän väliin. Molemmilla jonkunnäköinen pikku rakkauslaji kuitenkin, niin miksei? Hyvä Kimpe, tervetuloa. Niin, onko tullut mitään telkkaria? Me äsken vähän niin kuin paljastin, että ilmeisesti on uusi kausi tulossa. On, joo. Kyllä. Ai, nyt sä pelaat Sikapeli on ihana. Joo, mä tiedänkin jo minkä mä otankin. Seuraavaksi peli. Mä otan sen mistä tulee ne kissat, kun se kieli tippuu alaspäin. Joo. Eikö se ole häksäävin peli? Rip City, joo, kyllä. Joo. No. Ei siis ripse, ei mulla ole nälkä, vaan se peli. Näin kuin, ei ripsejä tällä kertaa. Joo. Ripsi pirkka. Niin kuin mä sanoin, niin aika harvoin sulta tulee sitä aktuaalista pelin nimeä. No se kissa, mistä tippuu se kieli alaspäin. Joo. No mutta sehän on sitten vähän niin kuin nyt. Jatkako Jeti ja Tero illan päätteeksi kasinoon? Kyllä mä luulen, että sinne mennään. Kyllä se Kyllä sinne saattaa vähän tie taas viedä, joo. Joo. Onnenpöydästä tuo uusinta melkein joka ilta. Se on ihan totta. Ja kaikkein paras, että niitä on tullut uusinta melkein joka ilta 5 vuotta. Niin no, ja nyt mä kerronkin muuten kaikille, Tero, sun streamin katsojille. Niin no niitä on 6. Niin, niitä on 6. Niin mä kerron kaikille 6. Mä otin ton big bonuksen. Ota, hyvä. Niin, haluatko avaa tai pelataanko taas suoraan veke vai miten sä oot tottunut tekemään? Niin, jos mä olisin puhunut. Niin, että multa on tullut paljon kysymyksiä siitä, että mitä TV-yhtiö maksaa mulle näistä uusinnoista? Kun niitähän tosiaan tulee siis varsinkin tuo Onnenpyörä, se on varmaan... Vaikka, että uusinta on ilmaisen. Euro 20 kappaleen. Onko niin paljon? Joo, ja se on semmoinen kuin kopiosto. Kun on musiikkipuolella on niin kuin teosto. No näillä sä sitten elät. Ja, sitä tulee, mulla tuli justkin kuukausi sitten melkein 80. Ihan sairaita pyssyjä. Se on jo. Toi on kova hinta. Euro 20, joo. Oho. No eipä mulla juuri mitään luvattu. Niin, no eipä totta. toi on muuten oikeasti jo vähän vittua. Tää kysellään, että onko sut taas päästetty vanhan kodista ulos. Ei kun sä asut täällä. Mä asun täällä, niin eihän mun tarvitse ulos päästää, kunhan pidetään sisällä, niin mulla menee ihan hyvin. Mitä mieltä Jeti on sosialistista? No se on taas hyvä mä sanon näin, että työnteko on parasta sosiaaliturvaa. No se on ihan hyvin sanottu, joo. Miten mennäisit käyttää ne rahat? No ne on itse asiassa teidän rahoja, mä uskon. Ne on korkeakorkoisella säästötilillä, mitä nyt vähänkään kaveria tuntee. Joo. Niin, mikä toi Crystal Snow juttu on? Joo, eli mikä ei kesken. Siis nykyäänhän Onnenpyörä tai veti se loppu sen silleen ensimmäisen kautta, niin veti Crystal Snow. Joo, oli niinku juontamassa sitä. Mä en muista kuka hänen pari, olisiko ollut Saarisen Niko vai mikä oli. Mutta mikä juttu siinä oli? Ei siinä ollut mitään juttua. Ei siinä ollut mitään juttua. Mä nyt ajattelin vaan, että mä mieluummin sen Sarankasteen kuin Kristal. Niin, niin te olisitte joutunut niinku vetää sen kanssa niinku 2 tyttöä. No, meillä olisi molemmilla ollut korkkeita. Niin. No, mutta sehän ei sulle mitään uutta. Ei. Nykyään ei vaan tämmöisiä 4, 5, 4, 6 korkkareja oikein tahdo saada. Niitähän tosi vähän. Mulla on itselläkin vaikea löytää. Joo. No mitä, nyt sulta on saanut käytettynä niitä, niin No joo, Ropatos on vähän on, mutta vähän liian vähän, koska tää tuli nyt vähän yllättäen tää koko ralli tähän. Tää ei kyllä maalimme ikinä. Yksin, ne jää köllöttää. Hyi saatana. Olisiko se? No se oli bonus. Toi kaveri veke, niin se olisi ollut homma Roger.
Tää on ihana peli. Mä tykkään Ripsitin. Toi on kiva. Mutta tässä on myös yhteinen nimittäin se, että bonuksi ei tarvi mennä ilman ostaa. Kyllä siinä itse toi antaa superbonuksia aika usein. Tulee neljäs kättä. Ei ole mitenkään mahdoton. Okei. Kyllä unelma elää koko aika. Joo, koska kun mä oon pelannut tässä, niin tässä mä oon huomannut, että se on aika helppo retrickerejä, niin kuin +4. Joo, aika vaikeasti vaan saanut kissoja. Niin joo. Normi, sillä 3 bonuksen hästäkällä mä oon saanut pari kertaa 50 kissaa. Okei. Ne on jotenkin aina ihan vihkoja. Niin, ei tuo ole alhaalla. juuri näin ja ei ole vain valdit yläpuolella ja perussettiä. Joo. Tero, miltä saatat päästä seiskalta? No, miten niin saatat? Ja, eipä se nyt ihan hirveän paljon yllättä se. Eikä haittaa. Vanhat työkaverit tekee siellä juttuja, niin mitäs sitten? Ei. Siellähän mä olin aikoinaan töissä. Joo. Pitkä aikaa myi seiskaa puhelimessa. Joo. Mä olen sitä samaa tehnyt kuin paljon. Se oli helppoa rahaa. Se oli todella helppoa. Tuli mieleen sukua näin paljon näitä katsojia tässä, niin sunhan täytyy joskus tehdä live. Kutsutaan koko porukka Tallinnaan ja sä nouset DJ-boksiin ja livenä mennä valtavat screenin taakse ja pelataan porukalla. Niin. Mistäs me se valtava porukka saadaan? Niin, ei noista, mutta jos mä tuon omat jos fanit. otat omia. Sieltä tuli muuten karmea piistä. Polttoista tuntia. Hyvä. Joo. Niin, jos mä tuon omat fanit kanssa. Niin näet sieltä laittaa Zenili olisi heti mukaan, mutta et sä muista huomenna, mihin sä oot lukenut. Sano se Zenili. Sena on ihana nainen. Sena kävi täällä moikkaamassa mua nyt ihan tossa vähän aikaa sitten. Jaa. Että hän ei niinku periaatteessa vielä ole kauhean Zenili, että hän on aika nuori nainen. Ai hän on nuorekas. Hän on nuorekas ja nuori nainen, että en mä vielä sano Zeniliksi. Mutta kyllä tykkäsin. Ai Zenilihän sillä sanoo näin. Hyvä Zenili. Mä voisin vetää tätä hiukan vielä. Kun mä just sanoin, että tämä on niin hyvä basecamp, minkä kaikki, niin kyllä 50 annetaan. Otetaan 50 ilman muuta lisää. Joo. Kyllä. Niin aivan ja viikon päästä uudelleen. Sitten sen nähdään taas. Hyvä. Joo. Jetin elämäntapa-remppa on kyllä toiminut. Joo, niin on ja kyllä on itselläkin hyvä olla. 53 kiloa lähti painoa pois ja... Se on muuten karmea määrä. On se ja kyllä on parempi ollakin. Mutta 106 voipurkkeja. Joo, niin jo. Vittu se on paljon. Se on vittu. En mä nähnyt niin paljon kaupassa. Ei. Kyllä se vaan ja suosittelen kaikki muillakin, kenellä on semmoinen 30 kiloa tai enemmän ylipainoa. Kannattaa ottaa sitä vähän pois. Kiitos. Kyllä se vaan elämä muuttuu niin helvetissä. Tälläkö se lähtee? Ja lonkerolla se lähtee. Okei. No sittenhän mä oon ihan oikealla tiellä. Joo. Mullahan aikoinaan Iltalehti soitti, että kyllä sä Etrot ihan perseestä, kun sä oot sanonut johonkin toiseen lehteen, että alkoholi ei lihota. Mä sanoin, miten niin? No sä että alkoholissahan on ihan perkeleesti kaloreja ja muuta. Mä sanoin, mene kattoo sillalle noita katujen miehiä. Kuinka monta on lihavaa sä oot nähnyt? Ei siinä kauhean paljon ylipainoisia ole kyllä. Se lähtee syömisestä. Joo, kyllä se. Joo. Se on vanha sanalasku, että nälkä lähtee syömisestä ja muija juomalla. Kyllä, ja niin se kyllä pitää paikkaa. Se on meidän molempien kohdalla. Miten jetit tiputti? No siis mä lopetin vaan, tai mä puolitin kaikki ruoka-annokset. Ja sit mä kävelen joka päivä puoli tuntia 45 minuuttia. Ei se oikein muuta. Ja, siis urheiluhan ei laiduta pätkeäkään, mutta se on siihen omaa vireystilaa ja muuta. Siis kun sä kävelet puoli tuntia, niin sultahan lähtee joku 150 kaloria, tiedätkö? Ja kun sä syöt marssipatukan, siinä on 400. No niinhän siinä on. Joo, et kyllä se perustuu. Nyt mennään sit pois tästä. Mä otan tän. Ei yhtään vapaapeli tästä paskasta. Mikäs sitten? Joo. Haluatko vielä häksota? Se on äskeistä valmistajaa. Siellä on aika hyvää. Häksä on hyvä. Haluan, niin joo. Sitten kun mä saisin kirjoittaa sen vielä. Joo. Niin, koska... No ei mennyt moneen kertaan väärin vielä. Joo, hei. Tos ehtis meneekin. Tässä, jos näkyy hei, mä olisinpa ollut semmoista niinku, mikä se on semmonen mielisairaalapeli? Mentaali. Ootko sä tehnyt tosissaan? Olen. Sit mä oon voittanut 66 000 kerran. Selvä, mutta se taisi tulla ostolla. Joo, ostolla, juu. Tää on nyt on mahdollista. Normipelillä et tuu sitä bonusta saamaan ikinä. Onko näin? Selvä. Mutta ei mitään yrittää. Mutta onhan meillä tässä aikaa. Sä oot 70 ja mä 74. 74. Meillä on vielä monta hyvää tuntia aikaa. Että ei mitään hätää. Mut miten jos alipaino, onko siihen vinkkejä? No eikö se sit vaan syömällä menee? No mun mielestä edelleenkin tää lonkero, nyt toimii siihenkin. Joo, loppu se sipsisyöminen, joo se on totta. Niitä sipsejä ei saa pistää suussa saatana koskaan. Mä voisin kyllä periaatteessa elää niillä, mutta kun mä oon vähän pännissä, mä en saa syödä. Joo, mä olen kasa-additti. Joo, voisin kyllä elää niillä. Se ihan vaan, jos se vaan jollain tavalla olisi mahdollista, niin onnistus hyvin. Joo. Ja mentaali ja kusirako. Onko toi sun peli on kusirako? Tää on taas toi sun mentaali. Joo, no ihan mahdoton. Se kuulemma voi ehkä Basecampilla antaa kerran 14 000 vuoteen jonkun osuman jollekin. Joo. Se on onneksi joo.
Joo, just näin, että kyllä voittoja paljon, mutta kyllä Jesru aika suoraan myös sanoi, että kyllä tulee nepparikin sitten niin railakkaasti, että ei tässä niinku ihan tässäkään ei nyt vieläkään ei löydy sitä, joka on rahansa tehnyt uhkapelaamalla. Ei, kyllä se vähän hankalaa joo. Kulut on aina kovemmat kuin nämä hienot voitot, mutta tietysti kun tarpeeksi rappaat, niin kyllä se joskus osuu. Kyllä. Näin se vaan menee. Kiva hahmo oot kyllä, mutta harmi, että koppasit rahasi. Ei tää mitään rahoja ole kuopattu. Tähän ei ainakaan. Toi on totta. Mä otan se saatana Amazon joken. Nyt mä haluan yhden pelin tonne listalle. Itessä 80 sentin pania metaspinnistä 600 x. Vähän vitutti, no varmaan. No sekin on 600 ja sitruunapippuri, just näit sen näin. Mikä on sitruunapippuri? Sitruunapippuri, mä voisin elää silläkin. Sitä pitää laittaa kaikkea, ihan kaikkea. Mä laitan yleensä grillimaustetta. Santa Marian sitruunapippuri, ihan kaikkea, aivan kaikkea. Ai, en mä laita sitä kuin kalaa. Ei ihan kala, joo, ihan sitä pitää laittaa kaikkea. On toi on vaikea peli tuo kyllä, toi on todella haastava. Niin. Tommonen, nyt mennään kovilla. Onko säännöissä semmonen nyt, ettei saa ostaa bonusta? No ei niitä periaatteessa säännöt on sitä, että me voidaan muokata niitä, jos tarvii. Niin. Miksi me osteta kerran ja pistetä tohon piiloon? No voidaan me tietysti sekin tähän, kun ei vaan kerrota kenellekään. Niin. Eikä tätä kukaan katso, eikä tätä kukaan näe. Ei. Me voidaan yksi menttali ostaa tuohon ja laitetaan se piiloon. Juu. Toi on hyvä idea. Ja nyt tehdään se silleen, että sanotaan, että tsiikatkaa lokki. Katso. Joo, samalla ostetaan tästä. Ei mä katso lokkiin. Toi on semmonen, ei taju kukaan. Tää, jos me tommonen 200 jörväset ostetaan. Tuli aamulla Baltic Princessin Tukholman Ananasonkertoon loppu. Se ei ole mikään ihme, se on tosi suosittu juoma. Mekin saatiin viimeiset 10 koria tosta Prismasta. Niin saatte. Siellä ei ollut se 10, mutta me sanottiin, että ei me muuta tarvita koko taksillaksi. Mentaleja 0,20. Saanko mä jotain? Sain. Mä sain vaparit tehdä pelaamalla. Oi. Jengistä saa näitä pelaamalla. Oi. Tää oli sun. Tätä ei nähnyt kukaan. Kato, ei kukaan suomannut. Ei kommentoinut kukaan mitään. Ei näköjään, onneksi. Joo, no onneksi ei nähnyt. Siellä näytetään, puhutaan vastaan sitruunasta ja pippurista. Amazon. Mikä sä oot nyt Amazon jokkana? Mikä se oli? Amazon. Big Bass Amazon. Tommonen joku. Big Ass Amazon. Betsi oli joku 5,25, mutta siinä on bonus. Se on joku 4,5. En tiedä. Okei. Tarpeeksi lähellä. Ei, näillä ei ole mitään väliä. Joo. No niin, uusia pelejä. Tuli mentallis nopeasti ja superbonus. Se oli kyllä ovella. Näitkö, kun se tuli vaan pam. Joo. Kerrankin se tulee noin, mutta kävit säkä. Mä laitan itselleni mietistä seuraavaa omaa uhria siitä. Siellä kysytään vähän asuntokaupasta, niin on sinne vaan myymään asuntoa Kupittaan kadulle. Seriakin mä voisin itse asiassa ostaa yhden kyllä. Peseekö tälle joku muu vehkeellä? Kuka nyt on pessyt taas vehkeellä ja mitä? No, Xaero, saatana. Pervo. Noniin, mikäs Mikä peli vai? Niin. No katoppa se Haksaavin lista vielä kerran. Kurkataan se vielä. Ei kun hei. Nyt mulla on loistava. No minkäs tyylisen kuvioita? Semmonen pigi, possupeli, missä etsitään kultaisia possuja. Jos on vedistä. Mikä? Ei kun se oli eri. Siihen tulee sellainen, siinä on kultaiset possut. Mikä perkeä? Kirjoita tuohon Big, jos sä löytäis se possu. Kultaisia possuja. Niin, se oisko se Biggie toi? Riches. Joo. Red Tiger ei säilytä vapareita. Ai jaha, selvä, no sit me ei kosketa. No suohan ei tietysti kiinnostaa, kun sä pelaat muutenkin ne vaparit, että Joo, sillä no ei ole sinänsä väliä. Sitten otetaan pois, sit me ei oteta sitä, jollei se säilytä Se ei säilytä, Biggie Riches ei säilytä. Ja terveisiä vaan pelin tekijälle, joka nytkin katsoo tätä striimiä, niin jumalauta jatkos pistä se säilyttää. Kyllä ne pitäisi, mutta toi paska ei säilytä. Se on ikävä juttu. Katsoppa tätä listaa, täältä vaan rupeat. No siinä on ihan... Bucklife, se on karmea. Se on karmea. Se on aivan hirveä. Eli peli. ilman muuta vedetään siitä. Tää on nyt paskin mitä Hacksaut löytyy, niin otetaan tämä. Mä itse tykkään. Tää on ihan hyvä. Lähdetkö heti Kotkan meripäiville viikonloppuna Selänteen kanssa? En mä usko. Annetaan Selänteen hoitaa se homma. Mä oon pari kertaa Selänteen kanssa ollut jo. Siitähän tulee aika kova jätkä nyt siitä Kotkan meripäivien
Suomen krapulaisin naamajätkästä. Joo, mutta kyllä se olikin kova krapula. Oli hyvän näköinen krapula, siitähän tehtiin nyt olut, mikä myytiin loppuun heti. Ja... Joo, ja ongelma tai ihmeellinen juttu oli, kun se antoi se äijä jonnekin haastattelut, hänet tunnistetaan siis kuvaperusteen vieläkin, niin se ei ole ilmeisesti tullut kuntoon se Niin, että se on edelleenkin yhtä krapulassa ollut nyt tässä niin seuraavat 7 vuotta. Niin, meinaa se normaali naama, niin sitten ei tunnista kyllä kukaan. Ei, se on just käynyt parturissa ja kaikki oli elämänhymyilijä. Joo. Mutta siitä krapulanaamasta kyllä saattaa joku tunnistaa, mutta ilmeisesti jatkanut tolla tiellä. Joo. Tuo lukee, että Teukka Salama vetää vissiin isosti Kotkassa, no se riippuu Sirpa paikalla. Niin, varmaan aika paljonkin riippuu siitä, joo. Matti Nykänen sanoi aikoinaan, se oli muuten rauha hänen muistolleen, hieno mies, niin sanoi aikoinaan, että muista aina pitää silmät auki, kun sä rakastelet. No. Saattaa muuten vaimo yllättää. Nimenomaan, toi on hyvin sanottu. Aina silmät auki. Muuten voi vaimo nähdä milloin tahansa. Joo. Niin no mä en oikein tiedä, mä vähän luulen, että Sirpa ei oikein sen tyylinen. Sirpa on hirveän paljon jaksaisi rallattaa tuolla Kotkan meripäivillä. En mä usko, että jaksaa. En mäkään jaksa sitä katsoa, vaikka mun nimi Sirpa olekaan. Teemu kävi nyt tyttärensä kavettelee vähän tennistä taas. Joo. Siinä on kova parivaljakko kyllä tenniksi. Nehän oikein pärjäskin. Mä käsitin näin, joo. Molemmat on aika kovalla tasolla lajissa kyllä. Oh. Kyllä siinä vähän jotain urheilugeeniä on suvussa. Ihme ja kumma. On, joo. On tuo Paklav, toi on vaikea laitos. Oh. Niin on kyllä tääkin. Anubis on ihana. Anubis on todella ihana. Joo. Niin tässä on mennyt aika monta pyöräytystä, ei kyllä lähellä. No 100. Me koko ajan pyöritellään, ei tässä kovin moni peli ollut lähellä. Aikaa on hyvin, ei mitään hätää. Joo. Joko se herrasmiehet kävi pelaa golfia? No ei olla ehditty vielä. Pelaatko golfia? Ei. No sitä mä ajattelin, että sä et kyllä mä oon muutaman kerran, ei oo kyllä mun juttu. Tänä vuonna aloitin taas semmosen pienen 8 vuoden tauon jälkeen. Joo, se on jotenkin saatanan raskas peli. Sä hakkaat jotain pientä palloa ja et sä näe mihin se lentää. Ei sitä tarvi nähdäkään, kyllä vaan saatana kovaa ja kävelee ja katsoo mihin se menee. Ei koko päivä mennyt, kun sä ehtisit vetää hyvää pohjaa. No mutta sehän on parasta, että koko päivä menee siihen. Ei tarvitse olla kotona ja muutenkin. Onhan se ihanaa. Joo. Niin. Tuo Espanjassa on tietty 1 miljoona kenttää, mutta en mä. Siellä on. Mä oon käynyt se Torrequebrada käynyt pelaa moneen kertaan. Se on upea kenttä. Ja siinähän on niinku vain joku 30 kenttää niinku 50 kilsan säteellä. Että sieltä löytyy vähän vaihtoehtoja. Onko Jeti Tero poika? Kyllä. On. Kauan kadoksessa ollut. Tai siis nykyään mä oon poika, mähän synnyin sulle tyttönä. Tyttönä synnyit silloin aikanaan. Joo, kyllä mä muistan, että niin nätti plikka kyllä. Milloin pelaatte frisbeegolfia? Hei, nyt täytyy sanoa, että nyt on hieno kysymys. Frisbeegolfia mä oon sit taas pelannut ja mä tykkään siitä. Olen helvetin huono, mutta tykkään siitä ja Mennään ihmeessä. Voidaan striimata frisbeegolfia. Joo, ja mulla on firmalla oma tämmönen väyläkin tuolla Turussa. Niin kuin saa jostain niitä omia väyliä. Joo, meillä on semmonen ja se on kiva laji. Ammattilaiset semmonen paju, joka ainakin oli joskus Suomen ihan kovimpia siinä lajissa. En muista nyt etunimen, mutta joku paju se oli, niin nehän hallitsee sitä Huhkova. Saatana tai toi iso lötkylä. Joo, toi ei tuu muuten koskaan. Ei osu ikinä. Ei toi iso pihvi. Se oli aika huono autoplay, se oli yksi. Joo. Nyt tehän oli tuolla Nokialla Euroopan suurin turnaus, frisbeegolf-turnaus. Siellä suomalaiset vähän pärjäskin. Naiset. Kato, miksi kainuulainen nainen pitää silmät kiinni rakastaessa. Hän ei kestä nähdä, että toiseen tekee. Juuri. Joo. Mä en kestä tota. Pelaaja 2, mitä ihmet, miksi sulla on, toi on Jaajon nimimerkki toi pelaaja. Se taitaa olla ilman alahässäkkä viivaa. Niin taitaa olla, joo. Niin mä katsoin, että Jaajo heitti pienen Jerryn poikasen siihen. Se on ollut kyllä Jaajalta hyvä. Mä luulen, että Jaajo on... Miksi sä saat pelata, mutta mä en? No sen takia, että sulla on vähän pelit loppunut. Instagramin homma taitaa olla toi. Kerroppa sitten. Vieläkö mennään Häksöön, no siellä on kyllä aika paljon tykittämättä vielä. No joo. Mennään ihmeessä. Sano vaan, kun näyttää joku hyvältä. Tämä! Book of Time. No kun se pyörii tossa, että älä sitä ota. Ota oikeastaan mikään vaan, koska täällä on 9000 peliä ja sä otit saman mitä mä. Niin sä otat Hei, tää Outlaw Inc. on niin huono, että sitä täytyy koittaa. Se on jo niin paska, että onko sitä pakko edes koittaa? Ei. Koitetaan ihmeessä. Voidaan me koittaa, mutta se on kyllä ihan hirveetä skeidaa. Ei ole koskaan tullut penniäkään tästä. Eikä ole tulossa, joo. Kyllä sit täytyy nyt jossain kohtaa tulla. Tulossa, ei lähelläkään, ei. Minkä takia ne tekee tämmöistä kuraa sitten? No sen takia, että jotkut idiotit, kuten me vaikka pelaa. No niinpä. Mutta nythän on siis semmoinen tilanne, että mulla on 2
vapari tuo odottaa, tai 1,5, kun mä etsin. Sulla on 1,5, sulla on Jetro. Sulla on 2,5. Joo, ja sulla on rehellisesti pelattuja 3. 3, joo. Mä niinku periaatteessa on 2,5, 3. Mut Big Bass Amazon, niin sit otetaan se 0,5 pois kyllä. Se on semmonen huono peli. Eikä ole, se on viimeisen päälle hyvä laitos. Niin kyllä ihan vaan millä mittarilla katsotaan tahansa, että niin kyllä mä tätä johdan. Jaha, sieltä kun rupeaa tykittää. Aika hyvää 100 se voittoa. Kaikki otetaan. Joo. Siellä on vielä tähteä jäljellä, ei ole enää. Ei ole Se enää. oli hyvä. Oli, voitto oli hyvä. 103 € tarkalleen ottaen. Se oli aika hyvä, noita me tarvitaan. Koska jätimme takas pailapannu. Tästä on muuten hyvä kertoa tämä pailapannu. Siis tämä koko homma lähti niin, että mulle Ilta-Sanomat soitti, että he haluavat tehdä nyt jutun Espanjasta. Mä sanoin, että mä olin just edespäivän nähnyt jutun, että joku perkeleen talidomi oli laittanut, että Italia on muuttunut pizzauuniksi. Niin mä sanoin, että okei, mä annan sen haastatteluun, mutta vaan sille ehdoin, että laitatte otsikoksi, että Espanja on muuttunut pailapannu. No ne lupas, ja niin ne myös kävi. Eli tästä tulee tämä. Tästä tulee tämä pailapannu. Se oli ihan siis läppää, vaan kun mä otin niin paljon päin. Ei Italia on muuttunut pizzapannuksi, eikä muutu. Ei kun pizzauuni. Joo, ei. Kumpi on tärkeämpää makuaineessa saada verhokirja vai valoppois? Kyllä mä laitan valoppois, on tärkeämpi. On tärkeämpi kyllä, mutta kyllä ne pitää molemmat olla verhot tiukasti lukittuna ja äkkiä valot tekee. Jetillä joka peli persestä ja tahallaan kuoppaaminen. No ei tää kyllä tahallaan kuoppata. Joo, ei tässä tarvitse hirveän paljon nähdä vaivaa. Kyllä tää näköjään menee ihan sulavasti ilman yrittämistäkin. Että hyi saatana, on tää nyt taas jotenkin tosi vaikeeta. Mä kokeilen yhden pragmatikin. Eikö Espanjassa ole aina kesällä kuuma? On, mutta nyt on jotenkin extreme kuuma. No se on 4-5. Kuumat aallot ja mitkä nyt on menossakaan. Joo, siellähän on kaikki. Joo, se on totta, joo. Tää on ihana. Tsikedi, tässä sitä pelataan parhaimmillaan. Joo. Pelaako Jetin slotteja? Joo, sitä tässä käyty läpi. Kyllä mä pelaan. Mun mielestä on ihan kiva. Tää on hyvä harrastuksena. Huono isäntänä. Joo. Jetro tuli kuumuttaa pakoon. No itse asiassa se ei ollut kyllä kuumuttaa pakoon. Mä tulin sen takia, kun täällä on Tallinnassa on nämä kivat pokeriturnaukset, eli Kings of Tallinn. Summer Showdown. Summer Showdown, joo, mä tykkäsin. Kings of Tallinn talviversio. Joo, on niin kiva tapahtuma, kyllä ihan älyttömän kiva itse asiassa. Et suosittelen kaikille, ketä haluaa viettää pienen lomaa ja vähän pelata, niin täällä on vaihtoehto. Joo. Esimerkiksi tänään, onhan täällä ollut upea päivä. Perkele lähempänä 30 lämmintä varmaan. No 2,5-2,7 ja aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Eilen oli vähän ihkeä. Eilen tuli vettä kuin Esterin perseestä. Joo. Onhan tää, kiva paikkahan tää on. No siinä se oikeastaan vastaus Ruttu mummo tulikin, että minkä takia on tänne eksynyt tällä kertaa. Jos me on monen kertaan sanottu oikein, että pitkään 15 vuoden takaa Helsingin kasinolta alkoi hommeli. Tämä tulee aina tonne väkisinkin, mutta ei voi jättää oma arvoonsa. Joo. Eiköhän jokainen hoida omat hommansa, niin sillä päästään jo pitkälle. 1,25 tuntia herrasmies tekee 1140 uutta alkoholistia sättiä. Joo, meidän pitäisi saada kyllä sponsorin tuolta Hartmanilta. Joo, niin pitäisi ehdottomasti. Nyt saatiin tää paska onneksi veke tästä. Että ehkä se pitää vaihtaa, ei ole niinku mitään tullut. Siinä oli kyllä sulla äsken hyvä se toinen idea. Joo. Katsottiin äsken tätä. Dorkaahan sä näytit vai? Dark Unit, joo. Joo, tähän tippuu ne 3 tyyppiä kesken. Nimenomaan Antalya Orko. Sama setti mulla sitten ilmeisesti. Velkainen rotta. Ei mulla kyllä muistaakseni ole velkaa pennikään, mutta kai se jonkunnäköisen rotan tekee. Joo, ja näillä on hyvä aina nämä velkasi, niin yleensä nämä, jotka sanoo, niin ei itse saa edes velkaa. No se on hyvä. No, siitä. You have won 3 free spin. Se oli meikäläisen karmeen pohjamylly. Niin kuin sanottu, eiköhän se ole kaikille parempi. Hoidetaan omat hommansa ja yrittää kaikki pysyä pinnalla, niin hyvin menee. Sillä pärjätään jo tosi pitkälle. Muistaako heti vielä, kun juotiin Turun Huntersinissä linnunmaitoa harvasen viikonloppuun? No en mä kyllä muista, en mä harvasen viikonloppuun siellä, mutta käynyt tietysti on. Mä vedän nämä kaikki pragmatikit solmuun. Mä otan sulta se Irto 100. Se mulle nyt on tärkeintä tietysti tällä hetkellä, että mikä se uusi peli? Täällä on muuten joku ihan jäätävä. Tämä. Hävisit. Tästä kun mä vedän vaparin, saa hävinnyt tää homma. Joo. Aha, onko se? Nyt voi ruveta jo 100 siirtelee, kyllä.
Mitä se Hune? Terolla ei ole penniäkään rahaa. No toikin on totta. Silloin kun ei pennikään rahaa, niin vaikka ei ole hirveästi velkaa, no itse asiassa kyllä se onnistuu. Toi kompa on hyvä. Ja silloin ei saa edes velkaa. Ei, no mutta sekin on, että kun sä et saa velkaa, vaikka yrität saatana, kun ei kukaan ei suostu lainaamaan sulle. Joo. Niin se on. Nyt on pakko käydä heittää keppi 8 lonkero alla. Niin... Ota kuvia. Laitetaan Discordiin. Joo. Saadaan vähän kontenttia tähänkin ralliin. Ja nimenomaan huomatkaa sana vähän. Todella vähän. Joo. Tero, turppaa kiinni. Hyvä Tappe, terve. Hei, kiva, että olette täällä. Meillä on hauska setti tässä. Jetro aina kiva nähdä. Ja vähän pörpötellä, ottaa muutama lonero ja jutella mukavia. Niin tää on ihan kiva setti. Mä tykkään. En tiedä, tykkää kukaan muu, mutta minä tykkään. Ja. Boss, mun käsittääkseni ei nyt ainakaan tällä hetkellä muuta. Noissa onkaan ihan tarpeeksi tekemistä. Näin mä oon ymmärtänyt. Outlaw vedettiin just äsken. Ja Kutafoni, niin kuin sanottu, niin jo Helsingin kasinolta 15 vuotta sitten, plus 15 vuotta, pitkän ajan takaa. Aivan niin se Maxi-pesä. Siihen jätetään muuten kyllä viimeinen joku himakka. Se on ihan selvä, aivan selvä. Ja Joker Bombs vedetään. Mä voisin tuohon vaikka antaa Jetrolle, että sekin reppana pärjää tässä jollain tavalla. Niin annetaan yksi hyvä peli sinnekin. Katsotaan Rautsikka, en tiedä yhtään. Meillä ei ole mitään sopimuksia mihinkään suuntaan, että ei ole puhuttu mitään. Sovittiin vaan, että pelataan tänään slotteja ja katsotaan mitä keksitään. Kasinolle luvattiin mennä kyllä vielä takaisin käymään jossain kohtaa. Mutta ei meillä ei ole mikään hätä, että tänään ei turnauksia vedetä. Huomenna sitten meillä on seuraava turnaus 19.30 on semmonen kuin joku Celebrity Special jotain, joku pokeri. Stackem listaa, ilman muuta listaa. Joker Bombs ja Stackem, mä pöllin toisen ja toinen annetaan Jetrolle, joo. Ja mä otan ton Three Buzzing Wilds, nyt mä voitin tän rallin kyllä. Kyllä tää on yhtä maali. Tää on hyvä peli. Mä jotenkin dikkaan tästä. En muista panostetaan yhtään, varmaan Femman lähellä se on. Sitten mata se Stackemi ja jätetään Jetrolle tohon toinen. Tää mulle. Pitäis mun ostaa. Mä ostan johonkin kyllä vielä. Katsotaan, en tiedä vielä mikä. Voi olla, että jopa San Quentin. Se on aika lähellä, että mä siihen ehkä tärväsen. Katsotaan mihin tää tästä menee. Mä luulen, että tästä tulee vielä joku base gamekin kyllä. Tähän laitetaan Joker Bombs. Siellä on tulossa ilmeisesti keskiviikkona on tulossa Hunelta ja Rivolta joku iso härpäke sitten. Ai saatana unella. Mä muokkaan ton nimen kohta joo. Hetki. Ja eihän se mitään muuta kuin meikäläisen nimeä oo, että siinä saa aika turhaa puuhaa laitella niitä. Mistäs puuttunut? Tuolta puuttuu ainakin. Hetkonen. Se on siinä ja no sekin on siinä. Ei saatana, tää on kyllä aivan yhtä maali tää homma. No niin sit katsotaan. Remit mun tietenkin. Anubiksekin voisi ostaa 3 skätteri ostoa. Sitä Jetro ei huomaisi kyllä ja siitähän se tili tulee taas kuitenkin. Joo, Outlaw, joo se kokeiltiin jo. Niin, se siinä Expander on vähän huono. Expander täytyy kertoa tarina. Meni vähän huonosti, eli siis Megamonttu Sami kyseessä, Tesla Sami, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Niin eilen oltiin kasinolla, se mietti, että mihin turnaukseen osallistuu ja päätti vetää 555 € Texasiin. Että ajateltiin, että totta kai se jatkuu tänään. Tänäänhän se jatkuu ja Sami olisi tänään ollut vielä tonteilla. Ja sitten kun oli päivän päätöksessä, niin Sami oli chip-leaderi koko turnauksessa ja katsottiin, että tänään on päivä 1C ja 1D ja turnaus jatkuu huomenna, milloin Sami on sitten poissa, ettei ole koko maassa. Että tää meni ihan helvetin tyylikkäästi, että siellä chip-leaderi jättää stackin pöytään ja ei tule pelaamaan koko turnausta. Että tässä käy vähän huono. Jos joku nyt kokee olevansa ihan helvetin komea, rikas, iso egonen ja muuta, niin sitten vaan Samin paperilla pelailee. No ei. Näin ei tule käymään, että joo, kyllä se valitettavasti stacki jää pöytään ja siellä on irtochippejä jollekin tarjolla.
Etpäs arvannutkaan, että minä tulen täältä. Sun selältä. Sä hyökkäsit saatana takapäin, mutta se hyväksytään. Siihen mä oon tottunut. Mä otin tuossa vähän vaparia välillä. Entäs mulla ei varmaan tullut. Vähän huolestunut tästä, kun täällä on esimerkiksi viimeiset 3 Tero. En vaan, mä oon huolestunut siitä alkuvaiheesta, se meni mulla huonosti. Mutta mulla on nyt niin, 2,5. Niin, sulla meni alku vähän huonosti, keskellä ei kulkenut ollenkaan ja loppu mennyt ihan päin peristä. Se johtuu siitä, että sä saat vetää stackemia ja mä en. Se on ihan totta. Niin, mutta sulla on Jokerbombs. Ei toi totta. Toi on ihana. Stackemista ei ole paljon luvassa, vai olisiko? Nyt tulee teitä paljon. Mä Jullu kirjoitin, ne ei ole vaan päivittynyt sinne. Kyllä ne lukee tuolla mulla lukee kyllä jo, ne ei vaan jostain syystä nyt päivity. Kyllä ne tossa on updateattu kyllä. Jerbeni ei puutu, ne lukee täällä listalla, pitää voi todistaa, että tuolla lukee hienosti Tero. Kyllä, joo. Ei vaan jostain syystä ruutuun tule, mutta me ei nähdä ne tässä, ei mitään hätää, älkää jännittäkö. Tero, ootko Jetro ikinä näyttänyt poveriklippiä? On ja sanotaan, että on vieläkin karmea koloa. Onko mä näyttänyt sitä? Et. No mä voin näyttää. Ei kiitos. Eikö tuollahan lukee, että sä oot näyttänyt? No ei sitä tarvitse enää katsoa. Se on semmonen, Hunekaan päätettiin, että otetaan vähän, silloin oli klökiä jäljellä vähän jäänyt. Joo. Tero, miten oot Jetin saanut tonne? Siis sähän kannoit mut Palomies otteella. Palomies otteella ei paljon kysely, sillähän sitä näin hiipi. Outlaw ei oo testattu. Kyllä me joku Outlaw Kyllä me vähän kokeiltiin. Joo, se meni ihan perselle, ei kokeilla koskaan enää. Joo, niin Hunen kanssa vähän kokeiltiin pari klökiä sitten tehtiin, ruvettiin pelaa vähän slotteja. Me oltiin ehkä vähän helläs mielentilassa. Ja molemmat oli varmoja, että no nyt pamahti. Niin ehkä saattoi puuttua yksi semmonen kuvio. Joo. Ja molemmat tuulitaan heitetään yläfemmaa, että no on se siinä, että tää on jäätävä ja nyt tulee tonne ja ruvetaan katsoa ruutuun 30 €. Ja sitten alkoi vähän semmonen pikku soosina, että mitäs vittua tässä nyt oikein kävi ja kumpikin tajusta. No nyt oltiin muuten vähän poikkeasti taas vähän tyhmiä jätkiä. Niin. Mä otan Powerin seuraavaksi, nähdään mikä peli on kyseessä jo. Ja sä voit ruveta miettimään omaa seuraavaa. Noi puhuu Big Time Gaming Outlaws, pelasitte häksääviä Outlaws. Niitäkin on 2 eri. Mutta se on ihan hirveä. Joo, viimeksi näin Jetin Forssan kattoterassin hyvä hurluminen. Ja pysy siellä kattoterassin Forssassa, vaan tuut näkemään myöhemminkin. Siellä kun oot käynyt vetämässä kaksikäisen salmarin. Forssassa. Tero, näytä sulle tatuointi. Onko sulla tatuointi? Mä otin sen Hunnen nimen. Hävisin sivuvedot, eli sivari, mitä mekin sunkaan tänään pelataan. Me pelattiin vaan tatuoinnista. Kumpi häviää ottaa toisen nimen tatuointina selkään. Eli tuolla klassinen. Tää on tommonen. Kaunis. Kiitos. You lose Hune every time. Kyllä, ja saatit muuten bonuksen. Niin. Mutta se ei lue täällä, se ei lue täällä, se lue täällä. Se lukee, saatana. Mikähän meillä pelissä? Varmaan 4. Joo, se oli se. Olisiko se ollut 4, joo? Se varmaan oli. Joo. Ja Jetro pieneen kirjaimin, totta kai. No on Terokin pienellä kirjaimilla, saatana. Ei tässä nyt ketään ruveta halveksimaan. Minkä sä halusit? Nyt me otetaan Sweet Bonanza. Oho. Joo. Eli makea Bonanza. Tää on jouluversio. Jouluversio, joo, ilman muuta. Ilman muuta olla niin lähellä joulua. Tässä on enää kuin 184 päivää joulua. joulua. Niin lähellä, että kyllä nyt voi vetää jouluversiota jo. Ja ilman muuta extra betti. Kyllä tää haisee rahalle tää homma. Jeti Feasting Fox, voitat Sivari heti. Mä otan seuraavaksi Feasting Fox. Joo, Feasting Fox. Joo, se on nyt. Se on kova. Iso nörkki Fox. Siitä mä taisin vetää jonkun itse asiassa maksimin voiton. Ai. Ei ollut maksimin voitto, mutta ruutu täyteen Wildia 2 kertaa. Se maksoi jonkun verran ja se oli hyvä. En muista mitään, mutta jotain hyvää. Maksimin voitos puolella se on tulossa, tai ei. Niin olen minäkin, että se on ihan totta. Se on ihan totta. No mä otan käden sit pois alta. Ota äkkiä pois. Ne sivarit on siellä merenpohjassa, niin ei me niitä voida vetää tuossa. 400 lonkeria pädelmailla meni sinne pohjaan. Joo, niistä ei voida pelata. Ei, ne on mennyt jo. Remit, mun käsittääkseni Jetro ei. Tää on varmaan ainoa alusta, missä Jetro ei vedä. Tää on OnlyFansia ja on saatana Instagramia ja Snapchatia ja Twitteriä. Ja joo, mutta kaikki muut tässä kaikki ei. Muut, mutta tää Twitchi sulta taitaa puuttua. Joo. Mä olin hetken, mutta ne pännäs. No en ihmettele yhtään. Olisin tehnyt itse täysin sama. Tuli järkiin. Siis mä pännäsin itse. Niitä pännäsit itse? Okei. No ihan oikein tehty sekin. Olisin tehnyt täysin sama. Kato, nyt on tuossa hyvä voitto. Ei tullutkaan. Ei nyt tainnut tulla. Ei tullut. Tässähän ei ole kertoimia mahdollisuus saada peli aikana. Onko näin vai? No ei ainakaan koskaan mulla ole tullut. Mä en oo kauhean paljon pelannut.
Toi on mulle vähän uusi tuttavuus. Tarvittiinko noita tikkareita niin No, 4? 4. Joo. Sen verran mä oon pelannut. Näköjään 3 ei riitä, mutta Ei. 4. Nyt mä voin kertoa 4 tarvitaan. Selvä. Joo. Mä kerron En huomannut sitä itse. OnlyFans-linkki. Joo. Mä laitan sulle Privana Karmatar tulee se. Jetro jos alkaa vetää Poreamen striimejä. On sit ollut juttelu. Jaajohan perusti aikoinaan tai Jaajo Jakutsi. Jakutsi. Mä Joo. muistan sen. Jumalauta. Silloin mä olin muuten joku 2-vuotias. Kyllä mä niitä kattelin. Joo. Se Mä oli tykkäsin kova. heti Twitter-pollista, porukkaa repii, niin ne aina repii, kun mähän tein tämmöisen kyselyn, että pitäisikö Riikka Purra erota, ja mä aina tykkään, kun sieltä tulee heti, että tää on sun tämmöistä niinku Twitter-kuplaa, että Niin, tulkaa joo. muuten seuraavaan mua Toi Twitterissä, jos sekin meno kiinnostaa. Tommonen kevyt mukava aloitus tohon, että Joo. sillä saa ainakin kommentteja. Mikä sun Twitteri on? Jetro Rustet, niin se kai taisi olla. No en mä sitä tuonne kirjoita. Ei tarvi, kyllä ne sieltä mut löytää. Kato. Tuossa oltiin Jeti Kyllä mä se juhannuksena samalla lennolla menossa Espanjaan, kun kone myöhäsi turpojen takia. Joo, niin oltiin joo. Siinä oli joku ihme polemiikki. Kyllä mä täältä kaivelen. Jos teidän yhteiseltä reissulta löytyy jotain legendaarisia tarinoita, mitä voi paljastaa, niin heittää joku. En mä tiedä voiko. Meidän. mutta Ei ole varmaan mitään, mitä oikeasti voisi kertoa missään ilman, että tulee jonkunnäköinen syyte jostain. Eikä ole mikään vitsi. Eli se on meillä retkiä kyllä. Siis on Makedonia, on vähän kaiken näköistä maata ja Espanjaa ja vähän sitä sun tätä. On. Siellä on ehkä joku yksi aamupala, minkä voi sanoa, mutta ei mitään muuta mä varmaan lähtisi kertomaan. Joo. Onko Jeti vielä politiikassa mukana? En oo, se riitti kyllä mulle. Niin sä olit sen Jalliksen. Joo, mä olisin Siinä liikennekysymyks perustamasta alkuvaiheesta saakka, mutta ei ole kyllä meikäläisen alusta, että oli niin raskas soutunen. Kato, 100x. Sieltä tulee muuten vähän rahaa. Jatka nyt saatana jotain jonnekin. On se 500. Oli se 500, se oli hyvä. On hyvä. Joo, se oli hyvä. Se oli hyvä. Se oli isoin voitto tällä hetkellä. Niin, Twitter ei muuten enää saatana kauan Twitter. Sehän on X. Niin, muuttuuko se vai? Niin. Joo, x.com. Ai, en mä kuullutkaan. Joo, No niinpä tietenkin. joo, se on x.com. Joo, ja muna on näytetty yhdessä, kyllä. Se on yhdessä ja erikseen ja on. Joo. Tsenai, mikä vittu se on? Zeniili. Yllättää kyllä, että tässä vaiheessa alkaa niinku jo toi silmä. Mä oon killin silmä. Tiedätkö mikä on killin silmä? No tollaset. Joo. Nyt mä tiedän. En mä ennen tiedä, mutta kyllä mä nyt tiedän. Joo, se on nykyisin Zenai. Se on ihan vaan x.com. Joo. Se oli mun mielestä ehkä, aika paska nimikin kyllä. Niin kuin, Joo. aika paskaa varmaan palvelu, kun en tiedä. En oo käynyt tutustumaan. Joo. Ne vaihtaa nimeä. Mikä järki siinä nyt tässä on? Niin, mä mietin Erpen ihan sama, että paljonko maksaa, koska sehän on ihan selvää, että maailmasta ei löydy enää 3 kirjaimista yhdistelmää, ei löydy. En mä usko, että oikein mitään kirjayhdistelmää, mitä ei ole varattu. Mm. Et vaikka se olisi ZZX. Joo. Niin kyllä mä luulen, että ZZX.com löytyy jostain. Niin sitten kun lähdetään tohon, että sulla on 1 kirja. Niin. Paljonko on domaini maksanut? Mä sanoin, että se on maksanut enemmän kuin meidän tää Kimpa aloitussaldo. Ihan saletisti. On. Niin, onko 3 vai 4 illä? Nyt mä muistan, että sen kyllä loppuelämäni 4 illä. Zeniili. Joo. Runkkumestari, mikä on sun lempparislotti? Toivottavasti molempiin meistä, että en tiedä kumman pitäisi vastaa. Tää menee ihan mahdottomasti, kun pitää ruveta arvailemaan, että keneltä kysytään. Mua ei rukkumestariksi kutsunut kuin meidän mutsi aikana. Siitäkö riemmu repesi. Sitä mä ihmettelen, että hän kutsui myös mua. Joo. Sitä mä ihmettelen. Joo. Nimenomaan on se rohkea mies. Maailmassa on monta ihmistä, kenelle uskaltaa vittuilla, mutta Zenilille ei välttämättä, se ei kuulu siihen kategoriaan. Tää saa 50 uutta, koska oli niin uljas yritys. Joo. Ja antoi 500 sivaria. Joo, se on perusteltua. Tää ei kyllä luulta saada yhtään mitään. Ei, mutta se on silti perusteltua. Onko se perusteltu vähän? 50. Ota 50 jo, ei enempää, ei yhtään. Ei se kyllä perusteltua, mutta mennään tällä. Joo. Meillä loppuu juomat. Niin loppu. Tai mulla loppuu ainakin. Sama, no mulla on tässä nyt puolikas, mutta tuolla lisää. Laitetaan pikku. Joo. Minkälainen vene Jetillä oli, mikä upposi? Se oli toi XO-vene. Se oli helvetin hieno vene, mutta ei pysynyt pinnalla. Muuten hyvä. Mähän kysyin siellä oikeudessa, kun sitä lähdettiin tappelemaan siltä valmistajalta, että mitä se vene olisi maksanut, mikä pysyy pinnalla. Toi oli 3500. Joo. Ja oli hieno vene, mutta siitä puuttu tuppa. Joo, tai siinä oli siis läpiviennitty, se selvisi lopulta, että veneen takaosa, niitähän meni 20 pohjaa silloin samaan aikaisesti. Niin
Ei ollut pelkästään mun purkissa se vika. Siitä on paljon Jallis syytetty, että Jallis myi Jetroon paskaa veneen, mutta kyllähän se niin oli, että Jallis sitä tehnyt. Ja korvasitko me veneen? Siis joo, kyllä ne korvasit loppujen lopuksi. Ja mä ostin tosiaan Jallikselta sukellusveneen. Ja oikeudessa kävi siis niin, että me ei koskaan menty oikeuteen asti vaan sovittiin se sitten hiukan ennen oikeudenkäynnin aloittamista, että he suostu sitten siihen, mitä oltiin vinguttu siinä. Missä ne saatanan bonukset on kaikki? Nyt olisi mennään paikka, anna tohon. Ai! Nyt sieltä tuli. Mitäs mä nyt sit painaa, että mä vaan pistä sitä käyntiin. Viimeksi tuli teiltä niin helvetimoinen huuto. Niin mä lupaan nyt, kun joku huutaa tuolla jo, että sulje se. En varmaan koske, en varmaan Ei saatana, nyt se lähti! Tero! Tero, help me! Tero, perkele, tulee nyt multa pyörii tää. No ihan vitu hyvä voitto tulee, ettei siinä mitään. Kato ihan saatanamoinen voitto. Eihän tämä nyt jumalauta totta, onko se vaparet? On! No niin, mutta hyvin vedetty. Joo, no, hyvä. Ja 400 voittoa pohjalla. Eikä pyörinyt Hei, mutta miksei mun nimi ole tää? Miksei ne lonkertu täällä, kun mä kerkes satan säkeen juomaan sen perseen. Eihän tässä uskaa enää mitään pelata, kun mä pääsin koko ajan. No joo, nyt ei tainnut ehti mennä kuin 3 kierrosta, mutta se on 400 € voitto 300, oliko se joku 90 tai joku. Eli okei, nyt mä tiedän se, että nyt jos tulee bonus sillä aikaa, kun Tero on jotain runkkaamassa tuo, niin mä painan Xää, niin se ei lähde mihinkään. Mutta se, mikä Tero tässä nyt vituttaa, niin mä taisin tasata pelit tässä kisassa. No kyllä mua vituttaa se, että mä juoksen tänne joka kerta ja sammuttaa noita pelejä. Tuolla itse asiassa joku uusi painaa X, mutta eihän mä tämmöisen varoitusajalla. Liian monta Xää täällä. Mikä se oli? Sweet Bonanza hirveellä Christmas. pohjavoitolla. Mä haluaisin, että laitat sen Christmasin. Laitan. Joo, joulu. Xmas. Yes. Ja tuli muuten oikeesti iso voitto sinne pohjaan. Niin, se on 4 hiukava ja 4 unttia. Hyvä. Joo, et se on tälle porukalle hyvä. Se on kaikille hyvä. No niin, seuraavat pelit. Seuraavat pelit ja mä valitsin... Pitäisikö mun muuten käydä ihan vaan mennä tonne toiselle puolelle ja tulla aina sammuttaa, kun saatat bonuksia? Kiitos. Nyt mä ottaisin Sweet Bonanza myös, mutta se normaali. Hyvä. Joo, sehän ei ole kielletty. Se ei ole kielletty, ei. Kaikki, mikä on sallittua, ei niin tää lukee, että Tero, nyt perkele skarppaa, mieti heti, että jätääkö sä hallita laittaa kaverille, joka otti sun kellusvene. Joo. No se on kyllä ihan oikeesti. En nyt ehkä miettinyt ihan loppuun asti tätä hommaa. Ei kun hei, Feasting Fox, sorry. Otetaankin Feasting Fox, mä lupasin tuolla kaveria, että otetaan, niin se on totta. Vaihdetaan siihen, otetaan toi vähän myöhemmin. Vähän myöhemmin, Joo. MP, että Anssi on konkassa, no konkka on kokemus sekin. Mä äsken Anssi näin tuolla kasinolla, että kyllä se hengissä ainakin oli. Joo, mut konkkaa. Play a sound, yes. Yes, please. Joo, mutta voiko sä kertoa katsojille nyt, mikä on tämänhetkinen tilanne, Voi. koska tää näyttää, mulla on toi loppuosa ihan siis mun dominointi. Ei ketään kiinnosta. Ai se kiinnostaa. Ei kiinnosta ketään, joo. Loppuosa on, siellä on 3 mun bonusta ja sitten on 2 sun. Ai ei kun eli Totaali siis on 1, 2, 3, mutta mä haluan korostaa, että 2 viimeistä näyttää olevan mun. 1, 2, 3, 4, 5. Se on tasa. Meillä on 5, 5 ja sulla on se 1 puolikas, mikä on Juu, ostettu. kyllä. Eli 4,5 ja 5. Juu, näin on. Ja helppohan tää, kun sulla pyörii peli, mulla ei pyöri. Juuri näin. Feasting Fox. Tää on kova luokan laite. En ole tämmöstä koskaan ennen nähnytkään, mutta heti tuli Sain 12 noita kettuja ruudun täyteen. Ai se on se idea. No se oli vähän niinku se idea, joo. No mä otan tosta toisen, katos. Niin, ja sitten otetaan vähän lisää. Joo. Niitä saa tulla kyllä vähän perkeleesti enemmänkin. Kokeilas toi oikein. Tää oli kyllä... Ei se antanut, se heitti ton ja... No se olisi käynyt. Aina Joo. tarvii yhden lisää. Ja tää täytyy olla sama pelintekijä. Seuraavaksi me pelataankin muuten sitä, Tää on quick spin. missä on semmonen susi, kun puhaltaa. Semmoiset possut ja sudet. Pitää paikkaansa. Se on myös saman valmistaja. Se on ihana. Mä arvasin nää ihan samannäköisiä. 3,5 riittää tähän. Tää on mennään. Tää on hevilaitesta ja tää on nopea. Oh. Tähän rupee menemään. Mitä te meinasitte tehdä? No eikä mä Pelata tätä vaikka perkele... slotteja. Niin. Ja sitten ehkä pieni kasinokopasun. Joo, 10 kasinoon mennään. Miksi? Ai se on tommonen. Tää on aika miellyttävä oloinen peli. Tää on hyvä laite. Joo, kivan näköinen peli. Ja vaparilla- Kiitoksia tästä. Ja vaparilla tosiaan siellä tulee semmosia stacked-kuvia, mitkä muuttuu wildiksi. Niin Joo. niitä saatiin tuossa kimpa-aikana vähän reippaammin. Joo. Tero, miksi istut tuolilla enempi ponare, kun pysyisit pois? Täysin totta. Nyt täytyy sanoa, että mä oon jotenkin sen verran mua kiinnostaa tää kimpan kulku, että mä nyt varmasti tuun pilaamaan tän ja meinaan myös katsoa. Että
Mulla on varmaan vähän sama ongelma kuin teillä, että jotenkin Oi. kiinnostaa. Hei, mitäs tää tilanne tässä? Älä Voiko se kertoa huuda katsojille, nyt. miten tää tilanne? Kerrankin mä pystyn sanoa turpaa. Ei, mutta katsojat on kiinnostunut, että miten nämä menee. Ihan hyvin menee. Vittu raskas hetki. Kiitoksia muuten tästä vinkistä, oli loistavaa. Nyt me otetaan se Sweet Bonanza normaali. Rupesi pääsemään vähän vauhtiin nyt. Joo, mikä on Jetin lemppari live-kasinolla? Odotan, nyt mä en ymmärrä, mikä on live-kasino. No semmonen, missä me ollaan tuolla joka kerta, että pelataan Ai jotain siis automaatteja. Semmonen, on. mihin mennään fyysisesti paikan päälle. Ja se on Pettite Jetti, se on siis No se on ihan joo. aivan Täällä ei yksinkertainen. löydy vastaus. Feasting Foxia vielä, mutta täällä löytyy... Jetti oli 2016 Jyväskylässä pitämässä huutokauppaa, kun huutokauppakeisari ei päässyt, oli paikalla. No en muista, mutta voi olla näin, kyllä me ollaan jonkun verran noita vaihdeltu, että sit jos toinen ei pääsekään, niin sitten toinen menee. Ja Jeti kyllä saa istua mailaan, ei ole pakko seistä koko ajan. Tommonen. Mikä on Jetin paras pokerisaavutus? No mun paras pokerisaavutus... se Älä voi- puhu eilistä. Ei, mutta Joo. no tietenkin siis teron piittaaminen, Mikä mikä se tapahtuu Sweet aina. Bonanza? Sweet Bonanza. Sweet Bonanza. Joo, mitä tapahtuu aina. Mutta mä sanoin, että mun paras on, mä voitin viime vuonna niin ton kinkkipokeriturnauksen. Pitää muuten paikkaa. Joo, ja mut täytyy aina nykyään kuuluttaa sisään, että Aina hallitseva mesta. Hallitseva mestari, kyllä. Joo. Ja kesytätkö lehmän tänään Eti? Kyllä mä ajattelin Tänään muuten kesytään kimpassa. Juu. Mulla on vähän näyttöä siihen peliin. Mun kävi Jenai kävi niin, että eilen niin 20 minuutin sisään 2 kertaa unikau, molemmista 40 vapaapeli, ei muuta, 1300 €. Se oli kyllä karmeita paskaa. Ja Oli. niin se välillä menee. Ja mä nyt vedin tosiaan sen antikliimaksen itse siinä. 14 rundia. Joo, Mitä? Se pitäisi olla laito. Se pitäisi olla niinku täysin kielletty. joo, ikävä tilanne. Mutta tämmöistä on kauppa ja merenkulku Semmosta välillä. se välillä on moottorilla parhaimmillaan. Joo. Joo, mutta täytyy sanoa, että oottepa te keksinyt kivan konseptin tämän, kun pelataan isosti kimppaa ja... Niin, no me ei ollut tätä oikeastaan keksitty. Ai, no Että kuka nyt sit me onkaan? vaan tehdään näitä. No okei, Joo, okei. joo. Tää on siis tää on mukavaa. Mä tykkään tosi paljon. Kiva konsepti, kiva konsepti. Täällä kaikki puoletaan yhteen hiileen ja Joo. toivotaan menestystä. Että joo. Joo, Kyllä mä oon tykännyt. joo. Kyllä näitä tulee jonkun 2-3 kertaa viikkoon, 4 kertaa. Niin, jotain. tää on kiva. Riippuu vähän viikosta. Jos on Amsterdamissa, niin vähemmän. Joo, Lärvisen sanoi, jengi viihtyy. Niin, no en mä siitä tiedä. Minä viihdyn. No. Oi. Niin, Peter remitti kyllä. Siis Jetillä olisi kaikki rahkeet tähän. Tosiaan tietää peleistä paljon. Yhtään pelin nimeä ei muista kyllä, mutta sille ei ole väliä. Ai striimaamaan näitä pelejä? Niin, kun En kyllä mä- porukka tykkää. En mä kun sä tiedä. tykkäisit. Joo, varmaan joo, mutta en mä tällaista. Mä lähden sitten, jos mä lähden striimaan, niin mä lähden jotain muuta. Mua kiinnostaa, että mä oon viritellyt semmoista ideaa, että tää on niinku viikon uutiset, mutta sellaiset niinku kaikki vitun älyttömät uutiset kävis läpi. Vaikka nyt sit vitsipohja, tausepohja, mikä taas, mutta No toimis varmasti. Joo, mutta mä jätän nämä pelihommat, niin mä jätän teille Joo, joo. ammattilaisille. Te tiedätte Mut näistä toi- ihan eri tavalla. että- Toi on hyvä idea. Oh. Viikon uutiset. Niin, joku Mutta jaksat tämmönen. sä lukea uutisia viikon putkeen? Mä katokin Niin. vaan otsikon. Niin. Se on mennyt maailma sellaiseksi, Niin. että ei niitä tarvii enää lukea. Toi on hyvä idea. Joo. Ja ihan varmasti, totta kai porukka tykkää. No mä luulen, että siinä voisi olla kysytty. No nimenomaan, totta kai, kyllä katsoo se. Ihan varma. Kumpi noista puhuu enemmän? No kyllä mä hävitän niinku ihan 100-0. Eihän mulla ole ikinä mitään asiaa. Silloin vaan kun jotain tosi painavaa, niin mä puhun, mutta muuten aika hissukseen. Joo. Eikö Valevarella ollut vähän tollanen, no en mä tiedä, onko sillä ollut, että mua vaan kiinnostaa se, että mä oon niinku kiinnostunut tästä nykyajan meiningistä, kun kaikki on muuttunut jotenkin niin vitun niinku vinksahtaneeksi, tiedätkö? Se Niin. olisi kiva käydä niitä asioita Kyllä. niin kuin läpi vähän isomman Samaa porukan. mieltä. Täällä on Jerpenenkin laittoi, jos me tehtäisiin yhdessä. Terve Jeti podcasti. Kattosi, mutta en kuuntelisi. Joo. Me oltais mutella. Se on podcastiksi ihan hyvä, että katsoin, mutta en kuuntelisi. Joo. Ai pussitkin on minkäs tyylisessä tilassa? Arvaa missä tilassa on. Niin. Joo. Jetiltä voisi kysyä, millä tasolla hänen kiihottuminen on asteikolla jo. Niin nyt vai? Niin mikä se asteikko on? Niin jos se maksimi on Aina 100, sieltä niin tuli 1-10. Joo. yksi ja no se on 9. Joo, no mulla on suunnilleen sama. Joo. Mä veikkaan, että pussit kehon, niin menee tuonne 11 huitteelle. Oho. Pussit kehon on aika usein. Nimimerkki kertoo, että hän on aika usein aika kiihottuneessa tilassa. Okei. No mut miksei tuu vapareen nyt? Mä oon jotenkin Siitä tottunut mä vähän saamaan. ihmettelen myös. Joo. Sähän et Joo. oo saanut siis pitkään. Enkä vapareita. Joo. Kventti mä voisin vahingossa ostaa kyllä. Pussit kehon, sama. Ei oo tuossa kun tulossa kuulemma Kotkaan meripäiville. Ei oo
Joo. Tässä on ihan tarpeeksi meripäivää, mä luulen, tää Tallinnan viikon rykäsy. Niin, kato, mä oon merisairas 3 Tässä viikkoa on- tämän reissun jälkeen. Tässä on meripäivää kyllä varmaan ihan niinku yhdelle ihmiselle. Joo, Ja vähän useammallekin ihmiselle. joo. Joo. Näin se vaan menee. No mä otin sen tästä on. Oi, onneksi olkoon. Onneksi olkoon meidän tiimille. Älä laita se mun nimeen. En varmaan laita, mä tarvin vähän jotain. Että sä kuulet tuon vittuilla yhtään. Lainaamaan. Tasottuu. No niin, molemmat joutuu ottaa uuden pelin. Tai pääsee ottamaan Joo, uuden pelin. valitettavasti. Mä olin ihan varma, että mä olisin tosta saanut, mutta eihän se. Minkäs tyylistä? Mä tiedän muuten omani. Joo, Ai sä ei tiedät. kerro. Joo. Hei, mutta saanko mä ottaa sellaisen, Saat. mitä sä oot jo pelannut? Saat. Sitten mä otan meinaa ton. Vanteri. Niin. Selvä. Joo. Mä otan Tästä oli semmosia parempiakin versioita. Joskus semmonen, missä oli niinku Valde haettiin niinku Vapares tuli Valdi, mutta mä en muista sen nimen, mutta se oli joku tämmönen. No se oli äsken, mitä mä kokeilin tuon Pragman-versio. Se ei taas parempi versio, mutta se on versio. Joo. Sano, no Joo, okei, kirjoita joo, isompaa. Wolf, joo. Joo. Ai sä oot vasenkätinen. Mä oon vasenkätinen, joo. No mitä se haittaa, jos on muuten terve? Niin, jos on muuten terve, niin ei muuten haittaa. Joo. Joo, eikö Jeti pitänyt ottaa se susipuolella? Piti ottaa, mä otan se seuraavaksi. Mä unohdin kerta kaikkiaan. Käytkö Jeti paljon maailmaa vai meneekö se aika Suomi-Espanja? Kyllä mä käyn. Mä oon käynyt 144 maata. Että tässä on melkein koko pallonpyörällä nähty ja kaiken näköisiä Kiitos. paikkoja. No. No sä oot kyllä reissannut kyllä. Oh. Täytyy sanoa, että sä oot kyllä keskimääräistä enemmän nähnyt paikkoja. Joo. Tai en tiedä, olisiko nähnyt paikkoja, mutta ainakin sä oot käynyt paikoissa. On käynyt Joo. kaiken näköisissä paikoissa. Ja ollut kyllä kiva. Tää on muuten nyt kun pelataan tätä One Dead or Wild. Mä en valehtele yhtään, jos mä sanon, että mä pelaan tätä 30 miljoonaa pyöräytystä. Mä en ole koskaan saanut vapaari ostamatta. Toi on huono tuuri, jos sä oot tosiaan vetänyt valehtelematta 30 miljoonaa Eikä pyöräilystä. koskaan saanut Eikä vapaapeliä. yhtään vapaata. Ei Nyt mä yhtään. voin myöntää, että tossa on käynyt tosi huono. Oh. Mä veikkaan, että tässä ei ollut yhtään niinku mitään rekkamiehen lisää. Ei yhtään. Ei yhtään. Se on ihan, mä pidän ton ihan täysin validina lukuna. 30 miljoonaa spinniä ilman yhtään vaparia. Ei edes rainbow. Ja rekkamiehestä tuli mieleen, että jos sattumoisin nyt joku Turussa Pahoittelut siitä. käymään, niin siellä on yksi hauska grilli, missä myydään meikäläisen kehittämä tuote, ja se on Pajamäen kioski muuten, menkää sinne jos tuutte, niin, tai käytte Turussa, niin se on rekkamiehen rukkanen, tiedätkö mikä se on? En tiedä, mä veikkaan ruisleipää ja jotain Ei. helvetisti lihaa väliin. Valtava lihapiirakka, missä on makkaraperunat sisällä. Aha. On kyllä semmonen darran poistaja. No, tää on kova. Ja näitähän on ilmeisesti, eikö näitä on myyty yli 30 miljoonaa annosta jo? Oh, Joo. 300. Tuo pyörittääkö Joakim yksistä Fukekepulaa? Ei se yksistä pyöritä, kyllä siellä porukkaa on. Se on kyllä kova. 300 miljoonaa annosta jo myytynä. Joo, tuo Lukike Pajamäen on kyllä tosi hyvä. Pajamäki on Niin okei. näköjään tietävät sen, että käykääs ottaa se Tuo on rekkamiehen kyllä rukka. kuva Niin kuulonen. se on Yeti Speciali nimellä, eli rekkamiehen rukka. Ja mihin ne niinku, sanopa vielä, mihin lyöt enää makkaraperunat? Lihapiirakka, valtava lihapiirakka sisällä, joo. Joo. Senhän omistaa se Pajamäen kioski, niin Kiprosovin Mark.